No niin. Hei vaan ja hyvää iltaa kaikille. Täällä ollaan taas lähetyksen parissa. Täällä on mukana Jukka Davidson ja Jukka Juntunen ja mun nimi on Kati Jylhä-Ollila. Ja jatketaan vähän sitä, mihin viimeksi jäätiin ja niin muitakin tässä sitä samaa aihetta laajentaen tätä, mitä nykypäivä elämää ja sellaista tilanteita tässä maailmassa. Ja Davidson voi vaikka vähän aloittaa, mitä on mielessä. Joo, okei. No, mutta sanokaa mulle sitten vielä, että minä onnistun tämän laitanko avaamaan. Joo. Mä voin nyt laittaa sen tähän. Sopiko, että laitan nyt? Joo, eli sano vaan, että näkyykö se sieltä, niin minä kyllä sitten näkyy. Okei. No niin, eli mulla on muutama kuva tässä, eli lähinnä niin kuin asia on sitten joskus, kunhan Suomi on meitin käsessä, niin mitä, mutta ennen sitä, niin mä ajattelin, että mä tässä muutamalla asialla niin vähän pohjustan tätä keskustelua. Ja ensimmäinen on tämä monille tuttu Maslowin hierarkia niin kuin ihmisen kokemista tarpeista tai mitä ne on. Ja jos ei tämä ole niin kuin tuttua, niin nopeasti käydään läpi. Eli herra Maslow on aikanaan niin jakanut ihmisen tämmöiset keskeiset tarpeet tämmöisiin viiteen elementtiin, josta se alin, mikä täällä näkyy, tämä fysiologiset, niin tarkoittaa siis ruokaa ja unta ja muuta semmoisia perustoimeentuloa, juomaa, mitä me nyt tarvitaan, jotta me pysytään niin kuin hengissä. Sitten seuraava taso siitä on tämmöinen turvallisuustaso tai siihen liittyvät asiat. Eli siinä nyt on lähinnä sitten raha, asunto, lämpöä ja turvallista ympäristöä ja niin poispäin. Ja sitten me aletaan mennä enemmän tämmöisille niin kuin henkisille. Eli sitten tulee nämä tämmöiset perhe, rakkaus, YMS, asiat niin kuin kyseeseen ja siitä eteenpäin ylöspäin, niin tullaan sitten mennään enemmän tämmöisiin filosofisiin ja psykologisiin asioihin, mitä ihmiset niin kuin kokee ja tarvitsee. Mutta tämä ei ollut tarkoitus nyt pitää mitään psykologian esitelmää, vaan itse asiassa ottaa tähän meneillään olevaan tilanteeseen, niin kun me oikein tarkasti tätä nyt analysoidaan, niin tämä maailman globaalisti porukka, niin nehän tähtää näihin käytännössä näihin kolmeen alimpaan ryhmään. Ja jos mennään ylhäältä alaspäin, niin perheyksikkönä siis tämä love ja belonging itse asiassa niin käytännössä tarkoittaa siis sitä, että nyt on jo vuosikymmeniä tuhottu yhteiskunnan perusyksikköä eli perhettä ja siihen liittyviä asioita. Sitä tuhotaan monilla eri tavoilla. Ja näitä ohjelmia on ollut käytössä. No sitten kun me puhutaan tästä turvallisuuden tunnosta, niin siinä me tullaan sitten hirveän nopeasti tämmöisiin niin kuin velka- ja siihen liittyviin turvallisuusasioihin. Voidaanko me luottaa pankkiin ja 90-luvun lamavalossa, niin ei voida. Eli siis ihmisiä niistetään tuon tuosta ja meillä on valitettavasti tämän tyyppistä odotettavissa varmasti tulevaisuudessakin. Ja mitä me tullaan sitten tähän fysiologisiin, eli meillä on ruokaa ja juomaa ja muuta, niin sekään ei enää nyt tässä tilanteessa ole täysin varmaa. Eli siis toisinaan, kun me puhutaan näistä Kissingerin teeseistä, että meillä on niin kuin ruoka, energia ja raha, niin ne on ne elementit, joilla pystytään ihmisiä niin hallitsemaan, niin ne löytyy näistä kolmesta alimmasta
laatikosta. Ja näin ollen siis niin kuin vastapuoli ei suinkaan ole tyhmä, vaan ne hyvinkin tarkkaa tietää, mistä tässä on kysymys. Mutta sitten me voidaan mennä vähän, mä muistutan tässä nyt sitten, mä pidin Turussa lähes vuosi sitten niin esityksen keväällä. Ja mulla oli nämä kuvat silloin siinä esillä, eli siis tässä on nyt siis suomalaisten kotitalouksien niin asuntolainat. Ja nyt toi sininen palkki on siis pääoma ja lyhennykset, eli mä oon laskenut sen koko potin, joka on noin 100 miljardia euroa, niin mä oon jakanut sen 30 vuodella ja sitten tasa lukuna. Eli tässä ei ole ollenkaan tarkoituskaan olla missään nyt niin kuin hyvin tarkoissa laskelmissa, vaan koko luokissa, että mistä tässä puhutaan. Eli siis toisaalta tällä hetkellä tilanne on se, että 3 miljardia menisi rahaa lyhennyksiin ja noin 2 miljardia niihin korkoihin, kun korot on alhaalla, niin tuollaisella summalla pystytään pyörittämään tällä hetkellä niin suomalaisten asuntolainapottia. Nyt sitten nämä 3 muuta pylvästä on sitten se, että mikäli nyt siis korkotaso nousee, tämä ensimmäinen eli kakkospylväs tässä on, niin jos korot nousee 5%, sitten seuraava on, jos ne nousee 10% ja jos ne nousee 15%. Eli siis toisin sanoen nyt se, vaikka tämä käytännössä tämä lyhennyspuoli pysyisi samana ja sitä ei kiristettäisi, niin silloin se tarkoittaa sitä, että 2 miljardin nämä korkomaksut nousee ensiksi 5 miljardiin, siitä eteenpäin niin 10 miljardiin ja sitten 15 miljardiin. Eli tämä koko luokka on sitten se lisämaksu aina, mitä perheille tulee. Ja mä voin sanoa, että jossain täällä kohti niin katkee sitten niin tämä tosiasiallinen maksukyky suomalaisilla perheillä. Ja tämä on vähän tämmöinen varoitus, mutta myöskin ehkä pohjustuksena tälle keskustelulle, mitä tänään käydään. Toinen elementti näihin asuntolainoihin on sitten tämä mahdollinen vakuusvaje. Eli siis jo, tässä on tämä ensimmäiset pylväät sininen, niin tarkoittaa, että meillä on siis tietty lainapotti olemassa ja niillä on nyt 100% vakuus tällä hetkellä. Ja nyt jos siirrymme huonommille vesille, niin silloin se tarkoittaa sitä, että pankit soittaa ystävällisesti lainanottajalle, perheelle ja sanoo, että nyt on vähän semmoinen tilanne, että tämä teidän asunnon vakuusarvo on pudonnut. Ja silloin se tässä keltaisessa se olisi pudonnut nyt sitten 75% ja sitten täällä se on pudonnut puoleen eli 50%. Ja silloin tämä tarkoittaa siis toisaalta sitä, että velallisten pitää vielä noiden lisääntyvien korkokulujen kautta niin kaivaa taskusta niin tämmöinen 25 miljardia niin kuin lisävakuuksia tai sitten 50 miljardia. Eli siis puhutaan varsin hurjista niin summista. Ja tämä mallinnus me nähtiin 90-luvun lamassa. Eli tämän toistuminen niin voi olla täysin mahdollinen. Ja sama juttu tulee sitten vielä kaikille meille niin mukavasti niin valtion kautta, eli valtion noin 125-130 miljardin lainapotista, niin kuinka paljon sitten tämä korkopotti näyttelee, jos meillä tapahtuu 50 ja 15% nousu, niin meidän siis korkojen maksu, eli siis koko aikainen kassavirta ulos, niin nousee 1,4 miljardista, joka on siis Valtiokonttorin mukaan tämänhetkinen tilanne, niin se pomppaa jo 5% tasolla 6,25 ja
siitä eteenpäin niin 12,5. Eli noin 6-12 miljardia on täysin niin kuin realistisia tässä tilanteessa. Ja tässä me nähdään nyt sitten tämä valtion budjettitilanne, eli 2021, niin kuin tulot ilman nettolainanottoa oli 50 miljardia ja todelliset niin kuin kulut on ollut ihan jotain muuta, jolloin siis toisin sanoen, jotta rahoitus on saatu kuntoon, niin me on jouduttu lainaamaan sitten ihan uskomattomia summia koko ajan tähän meidän niin kuin menojen katteeksi. Ja tämä oli oikeastaan, mitä mä nyt halusin vaan tähän niin kuin pohjalle sanoa, että siis kun meille on käytetty nyt tämmöisiä tiettyjä niin kuin vähemmän kovia keinoja kurittaa kansalaisia Suomessa ja maailmalla, niin meillä on myöskin näitä kovempiakin keinoja olemassa, ja nämä kovat keinot on muun muassa sitten tämä velka. Ja se näytelmä näyteltiin silloin 90-luvulla. Ja siitä meillä on niin kuin todellista empiiristä tietoa olemassa jo, kuinka tässä pelissä käy, mikäli nyt tämä globaalistiporukka sitten, pankkiirit, alkaakin yhtäkkiä kiristää tätä lainatilannetta, joka nyt näyttäisi olevan ainakin niin sellainen, että sitä jo vihjaillaan lehdistössä. Mutta niin kuin sanottu, niin tässä oli muutama semmoinen ajatus, mitä ajattelin tähän pohjalle sanoa, että sitten vaan jatketaan näistä keskustelua. Joo vain. Joo, hyvää iltaa minunkin puolesta tässä vaiheessa. Ja, niin, aika vakavia aiheita tai asioita. Että valtion velat ja ihmisten velat, niin ne on aika raskastekoinen asia, vaikkakin valtion velat on suunnilleen tyhjästä luotu ja täysin järjetöntä, että sitä on nyt niin kauhean paljon, mitä on, että tässä vuosikymmeniä, kun on tähän suuntaan menty, niin olisi tietenkin aiemminkin jo voitu alkaa huomaamaan, että mitä on tapahtunut ja mitä tapahtuu ja mitä on tosiaan tapahtunut. Eli tosiaan edellisessä viime kerralla keskusteltiin, oli otsikkona, että valtiopetosten purkamisesta keskustelua. Ja siinä käytiin läpi aika paljon näitä oikeastaan Suomessa viime vuosikymmeninä tapahtuneita asioita. Aivan tuosta rahan luomisprosessista siitä lähtien, että kun se on annettu tietyssä vaiheessa vuonna 1985 pois tälle kansainväliselle pankkikartelille Suomen valtion oma rahanluontioikeus, ja siitä lähtien ne velat on alkaneet kasvamaan ja kasvamaan. Ja tarkoituskin on ollut juuri se, tällä voi puhua vieraasta valloittajasta, joka pyrkinyt on tässä viime ajat pitkän aikaa, ei vain Suomea, vaan muidenkin maiden tämmöiseen kestää aika täyteen hallitsemiseen juuri tämän velan avulla. Ja mehän voitaisiin ihan käydä, kun kerran tämäkin video nyt tehdään, niin jos laitat jakoon hetken päästä sen, katsotaan noita. Missä se on? Katsotaan nyt. Juurikin tästä rahasta. Lisäätkö, Kati, tuon sinne Joo. Eli jotka viimeksi katsoi ja jotka on nyt näitä striimejä katsellut aiemminkin, jossa on ollut minä äänessä, niin olen tämän tykännyt yleensä ottaa tämän rahan luonteen esille. Ja että mitä Suomessa on tapahtunut, siitähän me tosiaan viime kerralla keskusteltiin enemmänkin, niin että Suomen valtio antoi rahanluontioikeutensa pois ja velat on siitä lähtien nousseet. Ja sehän on näin, että näiden velkojen avulla
on kaikkia maailman maita. Tämä dokumentti kertoo pääasiassa tämmöisistä köyhiksi mielletyistä maista, Afrikan ja Etelä-Amerikan ja Aasian maista. Itse asiassa nuo maat on erittäin vauraita. Niillä on niin kuin suunnilleen kaikkea, mitä maasta voi kaivaa, ja pitäisi olla kaiken järjen mukaan hyvin vauraita, mutta kun se vauraus on viety pois sieltä tämmöisillä keinoilla, tämä on saatettu valtiot isojen velkojen alaisuuteen ja saatu sitten ote siitä maan politiikasta. Päätetään, että mitä maa on missäkin äänestyksessä mieltä ja näin. Tämä liittyy tosiaan kansainväliseen rikollisuuteen, kansainväliseen järjestäytyneeseen rikollisuuteen tämä pankkimaailma. Ja kaiken ytimenä on tämmöinen keskuspankkien keskuspankki, eli BIS, BIS, mikä se oli, Bank of International Settlements, että mistä raha oikeastaan tulee näiden meidän tuntemien keskuspankkien käyttöön, niin on todellakin tämmöinen suuri pyramidihuijaus siinä taustalla. Ja tämä asia on semmoinen, että kannattaa todellakin kuunnella. Kannattaa katsoa, että mistä on kyse, ellei ole tullut esille vielä aiemmin Suomen lähihistoriasta. Rahan syntymekanismi on suurin ongelma, mutta suurempi ongelma, tai hyvin suuri ongelma on se, että tämä on täysin kaapattu tämä rahajärjestelmä ja valtio Suomessa. Ja me ollaan nähty viime vuosikymmenet valtavaa niin kuin järjetöntä yhtiöittämistä ja poismyyntiä. Tämä on tehty samalla tavalla kuin silloin laman aikana, kun yrittäjien omaisuutta oli miljoonia ja miljoonia edestä, niin silloin kun pankki kuitenkin ne päätti ulosmitata, niin ne otettiin, niiden vakuusarvot juurikin laskettiin hyvin matalaksi. Ja niin järjetöntä kuin se onkin, niin sitten vuonna 2000 nämä myivät suomalaisten yrittäjien velat. Tässä se on kirjoitettuna, että yhteensä 57 000, niin monen yrittäjän 76 000 velkaa, määrätään 12 miljardia markkaa, niin ne myytiin 5% arvolla jollekin ulkoiselle velkojalle. Ja ilman, että annettiin kenellekään Suomessa mahdollisuutta maksaa niitä usein juurikin aivan tyhjästä tulleita velkoja, niin sillä 5% arvolla pois. 5% summalla pois. Ja nämä asiat me käytiin viimeksi läpi. Ja se on sillä lailla, että jos kansa tietää, mitä on tapahtunut ja ymmärtää, että se on ollut laitonta, niin eiköhän se ole ihan meidän oikeus, ja sehän on meidän oikeus ottaa nämä asiat uudelleen käsittelyyn ja katsoa niitä lain ja totuuden valossa. Ja me voidaan tehdä sitten hyvinkin samalla tavalla kuin esimerkiksi Islannissa muun muassa. Eli vuonna 2008 islantilaiset marssi parlamenttitalolle ja valtas sen. He vaativat kansanäänestystä yksityisten pankkien aiheuttamien velkojen osalta. Meillä Suomessa on valtiovalta ja nämä pankit, jotka on näitä velkoja suomalaisten maksettavaksi haallineet ja hankkineet. Ja no, velat mitätöitiin ja vankilaan meni ne, jotka vankilaan kuului, ja en tiedäkään tarkemmin, että miten homma on edennyt, mutta ymmärtääkseni tuolla on kuitenkin tosi vauras tilanne tuolla Islannissa nykyisinkin. Tässä me nähdään, mitä Suomelle on tehnyt nämä viimeiset 30 vuotta. Noin. Tai hetkinen, tämä on itse asiassa 2011-2017 verrattu
varallisuuksia näissä pohjoisissa maissa. Islannissa aika tumman sininen, että siellä on varallisuus suhteellisen runsasta. Ja Suomi, mitä on Suomelle tapahtunut, kun on tämmöinen? Eli Jukka Juntunen, näkyykö meillä samaa? Voi ei. Eiku, mitä ihmettä? No ei. Se ei liikkunut. En tiedä miksi. Nyt näkyy. Okay. Kyllä, nyt näkyy, joo. Tämä on, joo. Olen itsekin nähnyt tämän. Tämä, en ole tästä tämmöisestä ennen nyt jakanutkaan, mutta että näkyy nyt kartta. Että mitä on Suomelle tapahtunut Islannissa ja muissa maissa suhteellisen vaurasta ja täällä taas tolleen. Että mehän tiedetään, mitä on tapahtunut, mutta kun se pitäisi saada yleiseksi tiedoksi. Ja täytyy tunnistaa se, että täällä on tapahtunut ryöstö ja rikoksia. Ja koska nyt on lakia rikottu, niin tämmöiset laittomat päätökset ja teot, ne on tosiaan mitätöitävissä. Mutta aivan helpollahan se ei mahda käydä. Aivan helpolla aika näyttää, että miten. Kyllä, yksin sitä ei varmaan pysty tekemään, että siihen tarvitaan vähän kansaa yhteen, että se joo, onnistuu. Se on se juuri asia, kansaa yhteen. Ehkä siihen on syytä niin vielä korostaa sitä, että kun siis keskuspankit on yksityisiä pankkeja, siis ne on muutamien perheiden, 10-13 perheen omistamia, ja se kaikki varallisuus, mistä Jukka puhuu, niin korkojen ja muiden palkkioiden muodossa niin valuu siis yksityisille perheille ja on valunut sitten 100 vuotta ja enemmänkin. Eli siis toisanoen niin myös Suomen osalta niin me ollaan Euroopan keskuspankin alaisuudessa, joka kuuluu faktisesti siihen samaan kastiin. Eli se on yksityinen pankki, ei se ole mitenkään eurooppalaisten tai EU:n tai jonkun muu pankki, vaan se on näiden pankkiirien pankki. Ja tässä mielessä niin Suomi on siis saatettu tosiasiallisesti ulkopuolisen tahon kontrolliin ja maanpetosrikoksessa tästä puhutaan ja kun katsoo nyt maailmalla, niin tämä sama keskustelu alkaa nousta vähän siellä sun täällä. Eli siis kun suvereenin valtion todellinen niin kuin tämmöinen kontrollija ja käskyttäjä on siirtynyt ulkomaille, niin silloin me ollaan niin kuin tilanteessa, jossa pitää ottaa kantaa niin tämmöiseen hyvin vakavaan juridiseen asiaan, että onko tapahtunut silloin tämmöinen tosiasiallinen vallansiirto, joka ääritilanteessa voisi olla sotilaallista. Eli siis jos Suomi rupeaa pullikoimaan, niin tapahtuisiko sitten jotain sellaista, että siellä alkaisikin tulla meidän rajoille niin sotilaallista voimaa, jolla painostettaisiin sitten maksamaan. Ja näinhän näissä on käynyt. Eli siis toisanoin tässä mielessä niin tämä Suomen tilanne on eksaktisti sama kuin hyvin monen muun, mutta että me kolkutellaan nyt siis äärimmäisen vakavaa rikosta ja sen tunnusmerkistöä. Ja tässä mielessä mun mielestä niin kuin se on tilanne, joka on täysin kestämätön. Siis eihän me olla oltu enää oikeusvaltio tai demokratia tai mitään muutakaan. Ja tämä on ollut mahdollista vain ja ainoastaan sen takia, että silloin 90-luvun lamassa niin kaapattiin tämä vallan kolmijako yksiin käsiin. Ja se on se juttu. Eli siis meidän pitää niin kuin tavallaan saada se sama järjestelmä itsellemme takaisin. Ja kun se on hallussa, niin me pystytään sitten operoimaan. Ja nyt tällä hetkellä tämä maailman niin kuin tavallaan tämmöinen kulkusuunta menee juuri väärään suuntaan. Meidän pitäisi mennä niin kuin tavallaan pienempiin yksiköihin, eli siis kasvattaa kuntien määrää ja vähentää valtion tämmöistä hallintaoikeutta. Ja valtaa
niin suomalaisten hyvinvoinnin edessä, niin me mennään juuri päinvastoin. Eli tämä hyvinvointilaki ja alueet, niin se on juuri nimenomaan suunniteltu sitä varten, että sillä tapetaan kunnat. Eli siis toisin sanoen, meidän 300 plus kuntaa muuttuu nyt 89. Ja sitten se on varmaan yksi seuraavaksi tai jotain tämmöistä. Että tässä mielessä niin hyvältä ei näytä oikein niin kuin tämä kulkusuunta. Niin, sitä ei tieten muuta voi odottaakaan tuolta systeemiltä. Sehän kyllä johdattaa ihan vaikka tuhoon. Nimenomaan. Sehän siinä onkin, että sitä ei oikein voi seurata. Ja me kuitenkin puhutaan tässä siitä, ollaan nyt hetkessä. Ja tästä on joka tapauksessa vaan jonnekin suuntaan mentävä. Eli on niin kuin tehtävä kuitenkin jotain. Ja se, että ei tee mitään, niin sekin on valinta, joka vaikuttaa tulevaisuuteen. Ja ihmisethän on pyritty pitämään tämmöisessä keinotekoisessa todellisuuskuvassa, joka on luotu oikeasti pitkän ajan kuluessa niin suomalaisten mieliin kuin muidenkin maiden kansoille. Ja tosiaan tämä, miksi se on keinotekoinen, on juuri se, että kun se on täysin kestämätön. Ei se voi loputtomiin jatkua. Ja siksihän tässä nyt systeemi on tarjoamassa tämmöistä täyttä resettiä, mitä ilmeisimmin voi olla, että velat nollaantuu, mutta jos ne nollaantuu sillä, että kaikki omaisuuskin lähtee ja ollaan sitten saman digitaali-identiteetin varassa kiinni kaikissa, että kaikki elämän perusedellytykset tulee tämmöiseltä jättimäiseltä systeemiltä, koneelta, joka on pyrkinyt kahmimaan sen kaiken vallan, just niistä pitäjistä ja kylistä ja kunnista sinne aina isommalle ja isommalle taholle. Ja Suomi, se on tällainen yksi pieni maa täällä globalistisen minkälien verkostojen hallussa, jos me niin se halutaan mieltää. Ja se on ihan totta. Mutta meidät tässä pelastaa se, että jos aletaan katsomaan lain valossa ja totuuden valossa asioita, niin jokainen ihminen sisimmässä ja oikeasti, jos tulee asioiden ääreen, niin tietää kyllä, mikä on oikea ja mikä on väärä. Ja siitä semmoisesta syvemmästä sydämen tietoisuudesta käsin tässä nyt on selkeästikin tarkoitus luovia eteenpäin tämmöisessä ehkä hieman haastavassa ajassa, mutta myöskin luoda ja kehittää niitä uusia tai toimivia rakenteita, sellaisia, joita ne voi olla aika ikiaikaisiakin itse asiassa, tai ovatkin. Ja sehän tässä, niin kuin sanoit siitä, että perheen ja perinteiden merkitys on pyritty hävittämään, jotta on saatu nykykansat niin kuin helpommin hallittavaksi ja omaksumaan usein ihan järjettömiäkin tapoja ja järjettömiä asioita ja hyväksymään täysin järjettömiä asioita. Niin kuin tuli kuunneltua se, oliko se Raija vai Riitta? Joka, Raija. Niin juurikin, Raija, että, joka kertoi, että mitä heille oli käynyt 90-luvun lamassa. Ja aika karua kuultavaa, että tultu vain yksi päivä ja lukot vaihdettu tehtaaseen ja kyse oli joistain takauksista, joista ei sitten pankki suostunut kertomaan, että mistä takauksista on kyse. Mutta omaisuus meni ja lainat jäi. Ja näitä tapauksia on ilmeisesti tuhansia ja tuhansia Suomessa. Tämähän on aivan hullua, että tämä on näin kauan voinut olla ja jatkua. Joo. Ehkä tuohon voisi sen verran lisätä vielä, kun kuuntelin tuon saksalais-amerikkalaisen juristin Rainer Fulmihin tämmöistä luonnehdintaa ihmisistä ja tästä populaatiosta, niin hän jakaa kolmeen osaan, eli on, kolmas osa on suunnilleen sellaisia, jotka eivät muuta näkökantaansa nyt tässä
korona-asiassa miltään osin. Kolmasosa ymmärtää, missä me oikeasti todella ollaan menossa, että tämä on kylmää kyytiä, jos ei nyt jotain tehdä. Ja näin ollen se jäljellä oleva 40% on se, kenen niin kuin sydämistä tässä nyt sitten niin kuin tsempataan. Mutta saman asian vähän toiselta kannalta niin kertoi David Icke tässä ihan viimeisimmissä haastatteluissa. Hän oli London Realin 3,5-tuntuisessa haastattelussa ja hän totesi niin, että meillä on niin kuin noin se 30% siellä takana, niin ne on sellaisia, että niiden niin kuin käsitystä ei muuta millään. Niillä on tietty kuva ja näkemys siitä, missä tämä maailma on. Ja sitten todellakin siellä on sitten toisessa puolessa ne, jotka ei ota rokotusta ja tajuaa, että missä me oikeasti mennään taloudellisesti ja monessa muussa suhteessa. Mutta sitten tässä välissä niin on ihmisiä, jotka niin kuin tiedostaa asioita, että ne ei ole kondiksessa, mutta ne silti tottelee. Ja tämä oli niin kuin sillä tavalla tärkeä viesti, että kun tämä ihmismassa, se porukka, jotka nyt ymmärtää, niin saa vielä mukaansa valtaosan siitä porukasta, jotka tajuaa, että pielessä ollaan, mutta silti tottelee. Kun ne lopettaa tottelun, niin tämä homma saadaan muuttumaan. Se on näin yksinkertaista sitten kuitenkin. Ja kun puhutaan nyt, jos käsitellään tätä taloutta vielä, niin siinä on siis aivan yksinkertaiset menetelmät, millä me luodaan niin kuin parempi Suomi ja luodaan semmoinen tilanne, jossa meillä on niin kuin hyvä jatkaa. Ja siinä se on vaan siis puhdasta tällaista niin kuin saneerausta. Se on niin kuin, vähän niin kuin yritystä saneerata. Eli siis toisenoin todetaan vaan, että pieleen meni ja meidän täytyy niin kuin tavalla tai toisella saada se lainataakka niin pois. Ja valtion osalta se on yksinkertaista. Eli osakeyhtiö Suomi nurin, niin siinä poistuu osa. Ja sitten siltä osin, kun ne lainanotot on tyyppi esimerkki, että meillä on niin kuin silloin 90-luvun alussa niin otettu maailman pankkien niin kuin velat ja tappiot maksettavaksi veronmaksajille, ne ei kuulu veronmaksajille. Ei myöskään 2008 pankkijärjestelmän romahduksen tappiot kuulu meidän veronmaksajille, jolloin siis käytännössä ne on niin kuin joka ainut euro niistä niin on laiton, jolloin siis toisin sanoen niistä vaan todetaan, että ei makseta. Ei, miksi me maksamme jonkun yksityisen pankin tappioita, kun samalla hetkellä kyseisen pankin johtajat on vetänyt satojen miljoonien bonareita liiviin. Niin eihän tässä ole mitään järkeä. Eli siis toisin sanoen meidän maan eliitti ja johtajat, niin nehän on täysin korruptoitunutta niin globaalisti konnalaumaa. Eli eihän tässä ole niin kuin mitään järkeä. Eli jos ei ihmiset tähän herää, niin kyllähän tässä sit tullaan näkemään todella kylmää kyytiä. Ja se on niin kuin tässä ehkä se talouden puolesta semmoinen, mitä mä nyt niin kuin omalta osalta haluan niin kuin kaikille korostaa, että meillä on keinot saada parempaa, mutta meidän on vaan nyt niin kuin pystyttävä löytämään toisemme ja ihmisten pitää löytää tämä totuus oikeasti ymmärtää, että kuinka lirissä me tosiasiassa taloudellisesti ollaan. Me ollaan siis konkurssissa. Ei Suomi, niin tämä on täysin niin nurin jo. Tätä pidetään vaan velkarahalla niin liikkeessä, kunnes tämä niin sanottu Great Reset saadaan aikaan ja sitten tullaan tuon, mitä Kaima sanoi, että jees, teiltä otetaan kaikki lainat pois, mutta se tarkoittaa myöskin sitä, että menetätte kaikki omaisuuden. Teistä tulee totaalisia orjia tälle maailman eliitille.
Nyt pitäisi niin kuin miettiä, että mitä halutaan. Mä en ainakaan sitä halua, mutta jos joku sitä haluaa, niin ikävä juttu. Joo. Se kyllä se muutos voi olla helppo, tai siis muutos voi olla vaikea. Niin kuin tosiaan niin kuin tässä Snoop Dogg kirjoittaa, että ihmiset pelkäävät muutosta ja haluavat tuttua ja turvallista. Se on vain harhaa. Niin kuin, että se ei ole niin, ihmismieli on niin välillä vähän jämähtänyt, niin se ei ole niin helppoa, vaikka tavallaan tietää, että se pitäisi se muutos tehdä. Niin sehän on monissa ihan pienemmissäkin asioissa ihmisissä nähtävissä, että se on hurjaa se, vaikka näissä kyläyhteisöissäkin, että ihmiset paljon puhuu, että pitäisi perustaa kyläyhteisöjä, mutta ja niitä on varmasti perustettukin, en sitä sano, mutta sitten, että niitä varmaan on tulossa lisääkin, mutta se on hidas prosessi, koska ihminen ei niin ole se, muutos tuntuu vaikealta. Joo. Se voi olla se muutos myös sitten niin vääjäämättömästi päällä, että täytyy vaan tehdä jotain. Mutta niin kuin tosiaan kirjoitti, että tuttua ja turvallista, siihen niin kuin useimmat tukeutuu mieluiten, vaikkei se olisikaan oikeasti turvallista. Ja sehän se onkin, että niin kuin Jukka sanoi tuossa, että sitä Maslowin tarvehierarkiasta, niistä asioista, että systeemin nämä, ketkä on pyrkineet massojen mielenhallinnassa kehittymään, niin ne on todellakin pitkälle vieneet sitä, ja joka ikisen kohdan siitä pyramidista ne on käyneet läpi ja miettineet, että miten juuri tämän osalta pystytään hallittamaan, ja jos ihmisten elämän edellytyksiä pidetään niin, että ei ole täysin varmaa tai turvattu heille muuta kuin sen systeemin tavalla ne, niin se on kyllä aika harppaus tai askel astua pois siitä ja tehdä se hommatane jollain toisella tavalla. Ja siihenhän tässä on systeemi pyrkinytkin. Että kyse on tämmöisestä todellakin mentaalisesta hallitsemisesta. Ja me olen aika monesti puhunut tämmöisestä, että meillä on täällä yksi yhteinen mentaalinen kenttä, joka me jaetaan kaikki. Se on niin kuin planeetan kattava. Ja yhtä tietoisuuttahan kaikki elämä täällä itse asiassa on. Ei me olla mitään erillisiä, vaikka täällä yhteisöinä ja yksilöinä ollaankin. Niin sanoin siitä, että systeemi on pyrkinyt rakentamaan näitä keinotekoisia rakenteita tähän morfogeneettiseen kenttään tai mentaaliseen kenttään, joka me kaikki jaetaan. Ja jos sitä on nyt yli 100 vuotta tai monta sataa vuotta rakennettu, ja viime vuosikymmenet niin kuin entistä vaan pidemmälle viedyillä tavoilla ja mekanismeilla, niin ei se ole kumma, miten syvissä jumituksissa aika monet on. Mutta totuus ne heidätkin voi siitä vapauttaa, vaikka ei se helppoa olisikaan. Aikamoisia romahduksia on varmasti ihmisten maailmankuvissa tapahtumassa tai maailmankuville tapahtumassa. Ja ennen kaikkea kollektiivisesti. Se, mikä on meidän yhteinen maailmankuva, määrää sen, mitä maailmassa tapahtuu. Ja siksi systeemi on pyrkinyt niin löytämään ne kaikki keinot hallita sitä yhteistä maailman ihmisten ja ihmiskunnan mieltä. Ja jos Suomesta puhutaan, niin suomalaisten mieltä. Ja siinä tullaan tosi konkreettisiin asioihin. Ja media ei puhu joistain asioista, mutta joistain asioistahan se puhuu ja todella jaksaakin niistä paasata. Ja kaikessa pidetään yllä tämmöistä pelon ja kriisin tunnetta. Ja kun ihmiset, jos ne saadaan siihen tunnetilaan, niin niiden oma harkintakyky katoaa. Ja siinä vaiheessa, jos joku auktoriteetiksi leimattu antaa informaatiota, vaikka se olisi täysin valheellista, niin se menee läpi niillä siksi, että heidän niin kuin maailmankuvan mukavuusalue vain kattaa sen. Siihen ei mahdu välttämättä edes muut asiat tällä tapaa. Mutta siitä mentaalisesta kentästä ja näiden todellisten valorakenteiden rakentamisesta, eli todellisten ratkaisumallien ja hyvien ajatusten rakentamisesta, niin siitähän tässä meidän on määrä oikeastaan paljolti nyt
alkaakin keskustella ja ottaa puheeksi näitä mahdollisuuksia. Ja niin kuin sanoit, että meillä on oikeasti aivan, tämähän on loistokas tilanne, kun on näin, että ne miljardien velat ei itse asiassa olekaan päteviä, vaan ne on laittomia ja ne voidaan mitätöidä. Se, mitä tehdään yksityisten henkilöiden veloille, se on pikkuasia verrattuna siihen, mitä tehdään valtionvelalle. Jos valtiolla vapautuu budjettiin valtavasti rahaa, niin kyllä se aika suoraan myös kansalaisille pääsee vaikuttamaan hyvillä tavoilla. Ja kyllä ne ihmiset sitten niistä veloistaan pääsee, jos täytyy sitten niitä eurolainoja edes olla paljon maksamassa takaisin. Että me mietin itse asiassa näitä, siis mitä ratkaisumalleja nyky-Suomessa voi olla. Niin tietysti meidän on tärkeää pyrkiä poistamaan toi systeemin jatkuva ahdistaminen ihmisten elämää häirittämästä. Eli tuo rahajärjestelmä, se täytyy paljastaa se rahan valhe ja ne velat ja päästä mitätöimään ne. Ja pitää saattaa tämä Oy Suomi ja Suomen valtio AB konkurssiin, jos se on siihen kerran vaan kypsä. Koska eihän noista, niin siis huijareiden perustama yhtiö, niin ei se ole kyllä kovin hyvä valtio meidän Suomen maata ja johtamaan ja olemaan meidän valtiona täällä, että täytyy palauttaa jotain varhaisempaa tai rakentaa jotain aivan uutta. Mutta niin, minkälaisia vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia, jos mietitään juurikin vaikka tuota rahaa, ja raha yksistäänhän ei ole mitään, vaan se, mitä se tekee, mitä se kontrolloi. Me tarvitaan energiaa ja tarvitaan ruokaa ja vettä. Tietysti asuntoja ja mitä nyt elämässä yleensäkin tarvitaan, niin mietin rinnakkaisvaluutan mahdollisuutta, että tämänkin systeemin vielä pyöriessä voisi esimerkiksi eri maanviljelijät ja tilalliset alkaa tuottamaan täydellä tehollaan, miten nekin voivatkaan, ja että olisi sitten tämmöiset toimitusketjut ja myöskin maksuväylät suoraan ostajilta näille, tai hyvin niin kuin paljon kevyemmän rakenteen kautta ostajille ja ostajilta taas rahan, mitä valuuttaa sitten olisikaan, niin näille viljelijöille. Ja siis ei toi ole monimutkainen järjestely oikeasti, vaikkakin se olisi aika iso ja niin kuin paljon vaativa, niin se ei ole kuitenkaan monimutkainen asia, että tämän täysin järjettömyyksissään niin kuin kouristelevan eurosysteemin ohelle tulisi tämmöinen vakaa oma valuutta. Ei sillä tarvitse olla minkään valtion kanssa tekemistä, vaan se pitäisi olla juurikin tämmöisen paikallisen varallisuuden ja vaihdon väline. Ja sitähän voi tehdä niin kuin ennen kuin on pitemmälle tätä kehitelty, niin kuin tavaranvaihtareita tai just hoitovaihtokauppaahan tehdään varmasti paljon. Niin, että jos sulla on perunoita, niin sä annat perunoita ja sitten ompelet jonkun vetoketjun, toinen ompelet jonkun vetoketjun, jos hän osaa omella vetoketjun. Tai niin, vaikka. Niin tällaista, että ihan oikeasti niin kuin rohkeasti ruveta jo tänä päivänä, niin kuin, jos on joku tarve, niin ilmaista se lähipiirille. Ja se voi aloittaa heti. Sitä ei tarvitse odottaa, niin kuin, että tulee se oikea hetki, vaan se hetki on tässä. Joo. Niitähän on. Joo. Niin. Meillähän on näitä ruoan jo niin kuin aiheita niissä viljelijöiden niin kuin maatilojen suorissa niin kuin myynneissä olemassa, mutta se on vielä vähän lapsen kengissä, mutta mun ymmärrykseni mukaan se on yksi kaikkein kasvavimpia niin aloja tällä hetkellä. Se on aikamoisessa kasvussa ja tässä ehkä niin kuin noin rakenteellisesti niin täytyy taas ottaa esiin, siis tämähän on täysin mielipuolisen idioottimaisen hulluun, mitä Suomessa on rakennettu. Meillä on kaksi keskusliikettä, jotka kontrolloi päivittäistavara niin kuin markkinasta niin noin 90%.
Eli jokainen ymmärtää sen, että miksi tämmöinen järjestelmä on luotu. Se on juuri sen takia, että ne pystyy monopolillaan jyräämään sitten kaiken. Ja tämähän on semmoinen rakenne, joka pitää räjäyttää heti. Ja se me voidaan tehdä periaatteessa tänään. Eli siis käytännössä se tarkoittaa silloin sitä, että jos löytää jostain läheltä niin perheomisteisen kaupan, joka myy nyt ne muutamat tuotteet. Nyt täytyy niin kuin muistaa se, että kaupan selektiosta niin 20% tuotenimikkeistä luo noin 8% liikevaihdosta. Ja se loppu sälänee metritolkulla olevat vaikka nyt sitten, mitä nyt ulkomaalaiset on sanonut, kun ne tulee Suomeen, niin niiden pitää mennä ostaa maitoa. Niin siellä on 50 eri maitoa. Niin eihän me tarvita, me tarvitaan vaan maitoa. Niin siinä jo metrejä saadaan pois, kun vaan meillä on maitoa. Se on punaista ja sitten jos joku haluaa sitten vettä juoda, niin se on sitten varmaan sinistä. Mutta tai melkein vettä ja näin. Mutta siis niinku ajatus siinä on se, että meidän rakenteesta lyhyellä, siis me jokainen voidaan tehdä se päätös tänään. Ei osteta sieltä. Lopetetaan ostaminen. Ostetaan jostain pienemmästä kaupasta tai muusta. Sitten seuraava steppi on sit se, että kun nämä markkinamonopolit sortuu, niin siinä vaiheessa sit pitää organisoida uusiksi tämä koko jakelukenttä. Ja vielä joskus tuossa lähes, voin nyt sanoa 2000-luvun taitteessa, niin meillä oli näitä kyläkauppakuvioita olemassa ja niitä on edelleenkin olemassa. Ja mä luulen, että niitä pystytään aika nopeasti luomaan lisää, jos vaan saadaan kysyntää. Ja tässä mielessä niin mä luulen, että aika alkaa olla jo kypsä. Eli saadaan paikkakunnalle niin kuin, joku paikka, joka kykenee tämän jakelun pienellä korvauksella niin suorittaa. Koska siis, jos me taas katsotaan näiden monopolien sitä, mistä siinä on, niillä on tietysti myyntipaikkoja paljon, mutta myöskin sitten niillä on tämä jakelu hallinnassa, eli siis ne pitää tätä tämmöistä suurvarastosysteemiä yllä ja sieltä jakelee, kun sitä ei mun mielestä ole niin kuin täysin käsittämätöntä, että Ivalosta tuodaan poronlihaa, niin se viedään ensiksi jonnekin Vantaan jakelukeskukseen ja siitä se palautetaan sitten Ivaloon niin toisen niin kuin kauppaa, eikö niin? Eihän siinä ole mitään tolkkua, vaan paikalliset tuotteet jaetaan sinne, missä ne on. Ja sitten vielä, kun saadaan se perustuotanto puhtaaksi, niin sanotaan nyt tuommoinen 10-15 vuoden tähtäimellä, niin tämä systeemi muuttuu ihan toisen näköiseksi. Mutta se päätös voidaan tehdä nyt. Ei meidän tarvitse odottaa huomista tai ylihuomista, tai että joku tuo sen meille sohvalle. Me voidaan se tehdä se päätös nyt, tämä päivä. Lopetetaan ostaminen. Sillähän me vaikutetaan. Kyllä, ja lopetetaan ostaminen varsinkin näistä K- ja S-ketjuilta ja Lidlistä ja niin. Tällaisista, jotka on sen tehnyt silleen, koska se on siis myös tuottajan etu tänä päivänä todella tärkeää, että se rahaohjeutus tuottajille, koska heitä nyt valtio ja yhteiskunta ajaa niin kuin ihan konkurssiin. Niin kuin. Että siis, mitä on lukenut niin paljon. Siis meidän perustuotanto on de facto konkurssissa myöskin, siis niin kuin niin moni muukin toimiala. Mutta siis nythän oli järkyttävä kirjoitus tuolla somessa, että siellä jonkun maatilan rouva sanoi, että hän sammuttaa nyt valot sitten. Eli heillä on ilmeisesti maitotila tai jotain siihen, niin ei pysty, ei jaksa, ei kykene. Heidän kaikki voimavarat on mennyt ja terveys mennyt ja rahat loppu ja kaikki mennyt. Ja nyt on enää valon sammutus jäljellä. Ja kas kummaa, S-ryhmä on perustanut sitten rahaston, millä ne ostaa
kaikki nämä konkurssiin menneet maatilat. Eli siis me tullaan taas kerran tämmöiseen, mitä mä nyt käytän vähän rumasti, niin kuin tämmöiseen kommarijärjestelmään. En tarkoita nyt tätä poliittista suuntaa, vaan tähän kolhoosi, siis tämmöiseen ylhäältä johdittuun systeemiin, missä meillä on siis pienen pieni jengi ylhäällä tämmöisessä heidän määräämässään kolmiossa, niin sitten muuta kansaa niin kivittää. Ja nyt jos ne saa sitten vielä sen muovikorttinsa läpi, niin ne voi päättää sen, että onko sulla rahaa vai eikö sulla rahaa. Eli tietokoneesta poikki vaan bitti, niin sun ostokyky loppui siihen. Ja se on niin kuin sitten sen tarinan päätepiste. Eli niin kuin me ollaan nyt niin kuin kansakuntana ja me pystytään tähän niin kuin vaikuttaa heti, mutta me tarvitaan tähän nyt sitten se 60-70% suomalaisista mukaan. Ja jos tämä päätös pystytään tekemään nyt tänään, niin muutos tulee nopeasti. Kyllä. Mä oon ainakin nyt tehnyt tänään sen päätöksen, että mä en enää osta S enkä K-ketjuilta, vaan mä ostan pienemmiltä ketjuilta. Meillä on täällä Halpahalli, luulen, että se on mä en ole tätä Halpahallin omistusketjua tutkinut pidemmälle, mutta se on nyt mun kauppa. Ja kuka tahansa, ketä mä tiedän, että pystyy tilalta myymään, niin ostan myöskin niiltä. Niin, mutta siis tosiaankin tässä on myös tämmöinen, että köyhyydessä ja valmiiksi ryytyville se ei ole käytännössä mikään vaihtoehto. Se on just, kun tämä on ajettu tahallaan tähän, niin tämä on kyllä myöskin totta. Se, joo, ja tämähän on tietosta. Eli otetaan kyllä pelimerkit meiltä pois, niin ollaanko me talutusnuorassa? Siitähän niin tässä. Eli sit meidän täytyy niinku ymmärtää kokonaisuuksia ja sitten ryhtyä niihin toimenpiteisiin sitä mukaan, mitä ne vaatii, eikä niinku jäädä ihmettelemään ja voivottelemaan, koska siis tämä ideahan tässä on niinku selvä. Meillä on jossain joku luukku, mistä meille annetaan rahaa, ja sitten puhutaan tästä kansalaispalkasta, joka on käytännössä orjarahaa. Eli siis niin, sä saat sitä rahaa, jos sä oot kiltti ja tottelet ja teet elitille duunia. Mut sitten niin, saa. Tulee vähän kiinni mieleen. Niin. Mutta eli tulossa myös Suomeen, jos näin annetaan tapahtua. Mm. Ja tämä on totta, tämä Rekon ruokamyynti on, siihen mäkin viittasin, on olemassa, mutta siellä on tietysti vähän korkeammat hinnat ja totta kai sitä pitää kehittää. Ja mä nyt sanoisin niin myöskin, että jos jollain on vähemmän rahaa nyt, niin kuin mä sanoin yhdessä tilaisuudessa jollekin henkilölle, joka sanoi, että hän on menettänyt työpaikkansa, mä sanoin, että no mene Rekoon ja esittele itsesi ja sano, että sä haluat ruveta myymään niiden tuotteita ja kehittää sitä konseptia. Että kyllä se sieltä sitten rupeaa niin kuin kehittyy pakostakin, kun se kasvaa, mutta siinäkin on niinku bisnesmahdollisuuksia, tavallaan niinku ansaintamahdollisuuksia itselleen olemalla mukana kehittämässä. Niinpä. Joo, aina voi jotain tehdä, vaikkakin moni tilanne on varsin vaikea ja ahdistava. Saaks jaettua tämän, mikä on nyt jaossa? Saanhan mä sen jaettua. Joo. Se näkyville? Toi Maslowin tarvehierarkia on niin hyvä. Siis siitä voi katsoa omankin henkilökohtaisen tilanteen ja kehittää sitä sieltä alhaalta lähtien, koska sä et voi ensin mennä sinne ylös, vaan sun täytyy kehittää itse sieltä alhaalta. Joo vai. Niin tämmöinen. Niin. Kyllä. Tällainen tosiaan tuli vastaan tänään, niin sopii hyvin tähän keskusteluun, että tämmöinen luomutilan emäntä kirjoitti siitä, että jättää kaupan merkit sinne hyllyyn, että ei ostaa keskusliike S ja K:n ja Lidlin niin kuin näitä omia, että kotimaista ja pirkkatuotteet. Että kun ne kilpailuttaa omiin pakkauksiinsa pakattavat tuotteet käänteisellä huutokaupalla. Ja että tämä tarkoittaa sitä, että keskusliikkeet antaa surkean pohjahinnan, jonka alle sitten nämä myyjät tarjoaa. Ja koska näitä on vain kaksi,
ja sopimukset ruokataloille elintärkeitä eikä niitä ole varaa menettää, niin se, joka surkeimmalla hinnalla suostuu maidon sinne tölkkiin pakkaamaan, saa kaupan. Ja sama on niin kuin suunnilleen kaiken mahdollisen kanssa. Että eihän siinä olekaan yhtään mitään järkeä, että tämmöinen tilanne on annettu kehittyä, mutta siksi pitääkin herätä siihen, että mitä nyt on, mikä on tilanne. Ja lopuksi kirjoittaa, että lannoteerä, joka ennen maksoi, vuosi sitten maksoi 35 000 euroa, niin maksaakin nyt yli 60 000. Eli me ollaan näkemässä tässä maailmassa nyt tämmöinen suunta, kehityssuunta, että joku pyrkii nostamaan hinnat niin korkeaksi kuin mahdollista, että kriisi syvenisi. Mutta onneksi ne vaihtoehdot ja mahdollisuudet kuitenkin on tässä. Todellakin, että alkaa valitsemaan vaikka siellä normaali S- tai K-kaupassa, niin alkaa siellä valitsemaan sitten ainakin jollain tavalla viisaammin, että pystyy hyödyttämään kokonaisuutta noiden ryöstäjien sijaan. Tässä oli tämmöinen aikamoinen. Kyllä tämä tuli vastaan joskus aiemminkin. Tässä aivan mahtavaa, mikä pari. Eli puhutaan Ohisalosta ja hänen puolisostaan. Että kun me tiedetään, että Suomessa tapahtuu tällaisia, muun muassa tällaisia asioita, että tämän Ohisalon miehen firma Tuulivoltti, miten se meni, että 19 tonnin liikevaihdolla, niin yhtäkkiä tulossa olikin 73 miljoonaa. Että mitenhän se näin? Mistä tuli rahaa näin paljon ministerin miehen firmalle? Että kyllähän näitä tapauksia Suomeen mahtuu, ja niin kuin katsottiin, tai mitä 90-luvulta asti on tehty, niin ei tässä olekaan mitään järkeä. Tämä on ihan läpinäkyvä ja räikeää toimintaa noilta, jotka tekee, että kyllähän toi sinänsä ratkaisut on yksinkertaisia, kunhan ihmiset saadaan huomaamaan ja tiedostamaan, mitä on meneillään. Ja tässä nyt sillä aikaa toivottavasti se liike valveutumisen myötäisesti on meneillään todella lujaa nyt, mutta että sillä aikaa luokaamme niitä hyviä valorakenteita ja tehdään niitä hyviä suunnitelmia, ja tässä on juurikin hyviä ajatuksia tullut esille, että niin, kyllä toi vähän semmoinen, että mikä pitäisi jotenkin selvittää, että miten tästä sossun luukku rahan lähteestä tai siitä, että on tämmöiset orjarahat ja palkat on aivan sama homma, jos sitä nyt joutuu tekemään 8-4 oravan pyörämäisesti sitä työtä systeemin rattaana tai osasena, niin kyllähän se on juurikin sitä ei suoranaisesti vapautta. Se on just näin. Ja tietysti siis niin kuin tässä nyt jos otetaan niin kuin tämmöisen perustuotannon kustannusrakennetta, en väitä, että se on mikään helppo asia, kun en ole asiantuntija, mutta siis mä olen näihin tiettyihin kemikaalieräratkaisuihin, joita he sitten niin kuin ostaa ja joita mukamas tarvitaan siihen viljelyyn, niin mulla on vähän semmoinen käsitys, että nyt taas kerran meillä on kuitenkin näitä tämmöisiä lehmätiloja ja hevostiloja ja muita, niin eikö niistä nyt tule aika paljon, niin ihan luonnollista sitten kuohkeutta maahan, jota voi sinne kyntää ja palata pikkasen semmoiseen vanhaan järjestelmään ja opetella sitä, koska siihen me joudutaan joka tapauksessa menemään. Ja mulla on niinku kokemus, tässä ei ole niin kauhean kaukana meidän, mä nyt sanoisin, että tästä on ehkä 10, olisiko nyt 25 kilometriä tai 30 kilometriä, niin on tämmöinen mansikkatila, joka on siirtymässä puhtaasti luomutilaksi, mutta he eivät voi käyttää sitä titteliä vielä tai nimikettä, koska heillä on se
se tota, ylimenokausi, onko se nyt 5 vuotta vai 7 vuotta vai mitä se on. Eli heidän täytyy pystyä ilman kemikaaleja toimimaan tietyn ajan ja sitten he voivat myydä sitä niin sanotusti niin kuin puhtaasti luomutavarana. Mutta siis heillä on se tilanne, että heidän sato on huomattavasti parempi ja mikä parasta, niin se, siis niiden satoa on käytännössä myyty jo silloin, kun mansikat kypsyy. Siis niillä on koko ajan enemmän tilauksia, kun ne kykenee tuottaa ja ne voi nyt niin kuin laajentaa bisnestä sitten tällä toiminnalla ja me on sieltä itse käyty jonkun kerran hakemassa ja kyllä mun täytyy sanoa, että ihan toisen makusta kamaa kuin monessa muussa. Eli siis tämä on niin kuin tässä nyt se, ja se pitäisi lähteä sieltä niin kuin alhaalta ylöspäin ilman sitä, että joku käskee tai pyytää, vaan nyt pitäisi niin kuin jokaisen ymmärtää kokonaistilanne ja se, että näin me ei voida yksinkertaisesti jatkoa. Siis tässä hukkan perii. Tämä ei vaan niin kuin toimi. Ja silloin, kun joku järjestelmä ei toimi, niin sitten se täytyy niin kuin muuttaa. Ja tässä mielessä mä voisin melkein veikata, että erinäköisiä tämmöisiä ansainta YMS-mahdollisuuksia sitten löytyy, kun on vaan hyviä ideoita. Niin lyöttäytyy yhteen sitten tuottajien kanssa ja rupeaa sitä sitten kehittämään. Niinpä. Kyllä. Kyllä, ja se on, siinä on myös terveysvaikutukset. Siis, niin kuin, jos ostaa tällaista prosessoituja ruokaa, mitkä saattaa halvemmalla saada, niin tällainen puhtaasti tuotettu ruoka on sitten niin kuin ravitsevampaa ja terveellisempää ja voi riittää ehkä vähän vähempi. Niin. En mä nyt sitä tiedä, miten paljon kukaan syö, mutta niin se vaikuttaa sitten siihen omaan oloon ja omaan terveyteen. Ja niin kuin, toinen asiahan on vesi, että mitä sä juot. Sehän on tosi tärkeää, että mitä juo, koska se vaikuttaa tosi paljon sun vointiin ja terveyteen. Ja just näin. Oloon. Kyllä. Että ihan perusasiat, kun laittaa kuntoon, niin elävöityy siinä kummasti. Ja kun lakataan toimimasta ja tekemästä asioita, joissa ei ole järkeä, niin kuin juuri käyttää jotain myrkkyjä, rikkaruohomyrkkyjä pelloilla ja sillä tavalla, että maaperän mikrobit kuolee. Tai levittää tonneittain kemikaaleja pellolle, että mikrobit kuolee ja siitä lyhytaikaisesti saattaa sinä kesänä saadakin niin sanotusti hyvän sadon energiatyhjää tai ravinnetyhjää ruokaa. Niin kyllähän se on just niin hienoa. Siinä se näkyy se luonnon yltäkylläisyyden periaate ja se että se luonto todellakin lisää yltäkylläisyyttä, että kun alkaa farmi käyttämään luonnollisia menetelmiä, niin kyllä se siitä paranee. Ja maanviljelyssähän tärkeintä onkin se maaperän laatu, miten siellä mikrobit voi ja miten hyvä se maaperän niin kuin eristekerros on maan negatiivisen varauksen ja ilmakehän positiivisen varauksen välissä. Ja tämmöinen aspekti jää niin kuin kokonaan huomaamatta useimmiten viljelijöillä, mutta kyllä vanhat perinnetiedot, nehän ne tässä oikeastaan pelastaa ja opettaa nykyihmisenkin takaisin niin kuin juurilleen ja opettaa niin. Niitä perusasioita. Mikä kyllä. Jäi muuten äsken tuossa, kun tosiaan, että mistä voipi hankkia palveluja ja ruokaa varmaan kanssa jatkossa, oli tämä Reko-rinki. Se on tietysti hyvä, mutta nyt on perustettu tässä parin vuoden sisällä tämmöisiä kuin uuden ajan palvelut ja uuden ajan ruokapankki muun muassa ruokavarmuutta varmistamaan. Siinä on monia ihmisiä mukana ja tuossa uuden ajan palveluissa tosi paljon porukkaa mukana. Jakaa sen, mitä he voi tarjota ja ihmiset tekee suoria vaihtokauppoja ja kauppoja yleensäkin. Ja sehän se tässä on nykysysteemissä vielä hieman hankalana tekijänä, että kun kaikesta pitäisi maksaa kuitenkin aika melkoisen isot verot siksi, että meillä on se pohjaton kaivo, Oy Suomen valtio AB:n pohjaton kaivo,
niin se pitää kyllä saada myös sieltä niin kuin ylhäältä päin kuntoon, niin sanotusti ylhäältä päin kuntoon nuo asiat. Mutta todella paljon yltäkylläisyyttä ja vapautta ihmiset voi lisätä ihan juurikin ruohonjuuritason toiminnalla. Joo, tuossa oli hyvä, se oli Esa joku numero 826 vai mitä sanoi, että monipuolisen hyvän ravinnon niin kuin, saaminen köyhälle niin on mahdottomuus. Ja toi on totta. Toi on niin kuin aivan esimerkkinä luomu varmaan juuri näin. Eli mutta tässähän ei ole se ratkaisu ole sitä, että meidän pitää pystyä niin kuin painamaan taas hintatasoa alaspäin, vaan meidän pitää pystyä saamaan ansaintataso jaettua. Siis siinä ei ole mitään järkeä, että meillä on 2 megaluokan tämmöistä keskusliikettä, kun meillä voisi olla sekin jaettu pieniin perheyritteisiin niin kuin maatiloihin ja niiden kyljessä toimiviin yrityksiin, kauppoihin ja muihin, jolloin siellä on sitten kuljetusta ja siellä on jotain aputointa ja sitä ja tätä, ja jolloin siis käytännössä meidän täytyy siis uudistaa myöskin koko tämä ihmisten ansaintamahdollisuus. Eli siis köyhyyttä me ei pystytä ikinä poistamaan sillä, että me vaan pudotetaan hintatasoa. Meidän täytyy saada ihmisille töitä, ansaintaa, hyvinvointia. Ja sitä me saadaan luomalla niin kuin lisäarvoa siihen prosessiin, missä tämä yhteiskunta toimii. Ja sitä me ei tulla tekemään myöskään millä kansalaispalkalla, eikä sillä tai tällä tai tolla, koska se on täysin orjuuttava järjestelmä. Ja siinä mennään niin kuin tavallaan ihan väärään suuntaan taas kerran. Että sitten me ollaan jonkun taas tämmöisessä talutusnuorassa niin kuin ylhäältä alaspäin, että tottele, ja jos et tottele, niin pannaan pitti poikki ja et saa sitä kuukauden tonnia taas sitten tililles. Että siinä mielessä niin ainut järjestelmä on tämmöinen todellinen markkinatalous, semmoinen positiivinen sellainen, jossa me voidaan niin kuin tehdä töitä ja ansaita ja luoda jotain hyvää. Niinpä. Tulee merkityksellisiä tekemisiä ihmisille tulevaisuudessa varmasti enemmän. Kun nykyisin on mielletty se elannon tienaaminen, että se on mikä tahansa työ, josta saa rahaa, ja todella monet työt on äärettömän kuluttavia ja rasittavia ihmiselle. Siksi, että siinä palvelee usein, moni palvelee jotain jättimäistä suuryritystä, ja kyllähän sen ihminen tuntee, ettei se ole niin kuin erikseen kauhean mielekäs tai hyvä. Ei siinä, etteikö, siis tällä hetkellä, kun ihmiset on niissä töissänsä, niin totta kai, jos se tuottaa elannon perheelle ja auttaa pysyä niin kuin tasapainossa tämmöisen riistävän systeemisuhteen, niin totta kai se on hyvä, mutta tulevaisuutta miettien, niin onhan tässä niin kuin välttämätöntä siirtyä kestävämpiin ratkaisuihin, eikä tätä orjapeliä enempää jatkaa. Ja siitäpä meidät vapauttaa nämä asiat, mistä ollaan puhuttu, että jos nyt valtion velat vaikka nollattaisiin siksi, että ne on täysin laittomia, ja aletaan näitä paikallista tuotantoa lisäämään, ruoantuotantoa erityisesti siis ja muuta, niin sehän tuottaa valtavasti töitä ihmisille. Ja siinä vaiheessa, kun on niin kuin järkevää tekemistä, niin varmaan tulee tämmöiselle niin kuin perus jollekin jonkinlaiselle kansalaispalkalle on sinänsä sijaa, näkisin, ettei elämän perusedellytysten ei kuitenkaan kuulu olla kiinni siitä rahasta, että ne pitäisi olla varmuudella saatavilla kaikille riippumatta tuommoisesta rahasta. Siis riippumatta rahasta, mutta varsinkin riippumatta tuosta likaisesta rahasta, mitä systeemi tarjoaa, joka on niin kuin täysin kytköksissä siihen korruptiojärjestelmään, mikä nyt tällä hetkellä vielä pyrkii viemään eteenpäin omaa agendansa. Mutta siitä on todellakin niin yksinkertaista poistua, kuin että lakkaa
antamasta rahoja ollenkaan sinne, mihin se ei kuulu tai mihin sitä ei kannata antaa. Mutta tässä on moni on vaikeassa paikassa. Ja siten tarvitaan se isompi muutos. Ja siihen auttaa nyt tiedon levittäminen ja tämmöinen niin kuin oikeasti kansallisen liikkeen herääminen, jotta saadaan tuo tämänhetkinen vale tai lumevaltio pois johtamasta tätä maata tuhoon. Joo. Mites muuten, mulle tuli mieleen, mä en tiedä yhtään, paljonko meillä on siellä ihmisiä kuuntelemassa, onko jotain, pitäisikö meidän niin kuin myöskin vastata kysymyksiin tai niin. Sillä tavalla, että otettaisiin tässä, että ei pelkästään me höpötetä tässä, vaan otetaan välillä, niin kuin, jos niin. Siellä on kyllä. Jotain ajatuksia ja muita. Niin. Ja tosiaankin tämä heikko-osaista pitää tosiaan huomioida kyllä niin kuin sille, että vaikka niin kuin Jukka Juntunen tuossa sanoi, niin se on kyllä huomioitava sille, että vaikka ei jaeta ilmaista rahaa niin kuin välttämättä, mutta taas heikko-osaiset pitää hoitaa, niin kuin, jotka ei pysty. Totta kai, se on selvä ja erityisesti me tarvitaan siis sitä palata semmoiseen niin kuin ajassa taaksepäin niin kuin mentaalisesti, että missä me ollaan valmiita myöskin jeesaamaan. Siis se ei ole kysymys niin kuin siitä, että kun meillä on nyt ihmisiä, joilla on siis mittaamattomasti rahaa, niin ja vaikka ei olisi, niin sä voit niin kuin aina tarjota vaikka vähän ruokaa tai jotain, ja tiedän, että tämmöistäkin tapahtuu, mutta ihmisten oikeasti pitäisi niin kuin itse myöskin, jos sulla on varallisuutta, niin sä voit ruokkia jotain ihmistä, ei se sulta ole pois. Niinpä, juurikin niin. Se apu. Ja sitten tavallaan se ihmiset niin kuin on myös väsyneitä tähän jotenkin kaikkein. Tässä ajassa jotenkin korostuu, ainakin itselle tulee sellainen miele, että ihmiset on tosi väsyneitä. Että ne ei välttämättä, niin kuin, just toi Maslowin tarvehierarkia on siitäkin, että jos sä itse et koe oloas niin kuin tietyn tasoiseksi siinä tarvehierarkiassa, niin et sä voi auttaa muita silloin, että se pitää niin. Just ne omat perustarpeet saada. Vaikka ihminen on rikaskin, niin se voi olla silti ihan rikki niin kuin, näistä joistakin asioista, jos on vaikka sattunut, että on syntynyt joku kultalusikkaisuus tai joku muu. Että... Nimenomaan. Siis mutta tämä järjestelmähän painaa ihmisiä tällä hetkellä alaspäin, eikä yritä niitä niin kuin nostaa ylöspäin. Ei meillä ole niin kuin semmoista, että eihän me tarvitse katsoa kuin somekeskusteluja, niin täällä niin kuin potkitaan toisiaan kuin vierasta sikaa tai jotain tämmöistä. Että niin kuin, tämä tämmöinen jonkunnäköinen sordiino tai joku, niin se on niin kuin jäänyt kokonaan, mutta se on niin kuin mentaalinen asia. Ja tässä mielessä niin tästä on tullut tämmöinen eloonjäämiskilpajuoksu koko systeemistä, ja sitähän sen ei pitäisi olla silloin, kun me puhutaan niistä hierarkian alemmista tasoista. Että onko meillä koti, onko meillä niin kuin, eikö niin, ruokaa, juomaa ja näin, niin kyllähän tämä nyt on täysin selvää, että ne pitäisi olla niin kuin kondiksessa. Niin. Niin, ja ne pitäisi saattaa Suomessa kaikille, niin kuin, eihän kaikilla Suomessakaan ole kotia, vaikka tämähän on aika onnellinen ja sivistynyt valtio, mutta silti se on todellisuutta, että ei kaikilla ole kotia. Niin. Mutta sekin on täysin tämmöinen keinotekoinen systeemi, siis sitä halutaan ylläpitää. Sehän pystyttäisiin poistamaan välittömästi. Ihan totta, täällä on tyhjiä taloja. Ja siis niinku, niin, siis jos me nyt ajatellaan niinku kokonaisuutta taas kerran, niin eihän meidän tarvitse kuin tulla maaseudulle ajelemaan, niin kuinka paljon meillä on niin kuin tyhjiä torppia. Siis ihan pilvin pimeä ja ne mätäneet tuonne noin, niin kuin, jota me on niin kuin täällä päivitelty ihan älyttömästi, että tämä on niin kuin siis hulluudesta hulluinta. Niin. Meillä on pieniä kyläkouluja, jotka on hirsirakenteisia ja terveitä ja sillä tavalla, niin ne halutaan pistää kiinni, kun meidän pitää pystyä rakentamaan tuonne sitten kirkolle joku isompi sementtikoulu. Siis aivan pimeätä. Joo. Ja sitten meille selitetään joku nikkari tuolla kertoo
mullekin yritetty selittää, että kun tämä on niin kuin investointi, tämä ei ole niin kuin menoerä. Eli siis, että pitääkö ei sitä uutta koulua tarvitse maksaa. Meillä on siis olemassa olevat maksetut rakennukset. Ja sitten siinä samassa kalkkyylissä sanotaan, että nämä me myydään sitten, että tuommoinen vanha kyläkoulu, niin me saadaan tässä 500 000 tai 1 000 000 per koulu, että me myydään nämä ja niillä me rakennetaan. Täyttä pöppöä koko tarina. Ei niitä kukaan osta. Niihin tarvii luoda jotain toimintaa ja se ei voi olla niinku tämmöistä keinotekosta, vaan siellä pitäisi olla niinku ihan kunnon asiallista niin kuin idea, että mihin niitä käytetään, jotka luo sitten sille yhteisölle ja sille yhteiskunnalle selvää jatkuvaa uutta lisäarvoa. Mm-hmm. Niinpä. Joo. Tämä on just tyypillinen. Tämä on hyvä. Eli me on sattumoisin törmätty näihin korttijuttuihin, eli siis sulla täytyy olla, meilläkin oli tässä, kun maalla asutaan, niin täällä on, meillä oli yksi semmoinen edesmennyt henkilö, joka oli rakennusmies ja LVI-mies ja sähkömies, kaikki yhdessä kuosissa. Hänellä oli luvat, mutta sitten kun tultiin EU:hun, niin hän menetti ne kaikki. Hänellä olisi pitänyt mennä johonkin kalliisiin koulutukseen ja näitä tämmöisiä erinäköisiä kortteja ja muita, niin niitä kysytään joka mutkassa, joka on täysin järjetöntä. Joo, kyllä. Tämä byrokratia on systeemin yksi keino hidastaa kehitystä ja pitää se niin kuin hallittavissa. Ihan järjetöntähän se tosiaan on, että tarvitsee kortin niin kuin jokaiseen eri asiaan ja monella lailla aika iso uudistus me tarvitaan. Mutta yksinkertainen uudistus siltä osin, että ihan perusmaalaisjärki pitää palauttaa. Niin kuin aivan. Juuri näin. Asemaan. Juuri näin. Ja. Joo. Noin. Niin. Mites, me viimeksi puhuttiin myöskin tuosta energia-asiasta, mutta mä en tiedä, onko siitä nyt sitten enää niin hirveästi sanottavaa. Mistä me kehitetään ihmisille sähköä. Nyt meillä on sitten tämä vihreä ulkoministeri ja kavereiden kanssa teki mitä ne käytti, arviointivirhe, kun ne myi siis meidän nämä siirtolinjat niin Carunalle ja sähkö, se on monopoli, niin meillä on sähkön siirto maksaa enemmän kuin tämä, niin miten me tämmöinen pystytään sitten niin tuhoamaan, koska se siinäkin pitäisi olla ihan luonnollinen tapa, että me saataisiin tämä sähkön siirto periaatteessa niin poikki, ei tarvittaisi. No niin, kyllähän sekin on mahdollista, että on paikallisia pikkuvoimaloita niin, että ei tarvita tämmöistä jättimäistä verkkoa. Mutta nyt kun se verkko kuitenkin täällä on ja meillä on niin kuin edelliset sukupolvet ja me ollaan se veron maksajien rahoilla maksettu, rakennettu tänne, niin tokihan se on vaan huutava vääryys ja sikäli myös laittomuus se, että ne on myyty pois. Ja yhtenä asiana siinä, missä laittomat lainatkin voidaan mitätöidä ja laittomat sopimukset peruuttaa, niin kyllähän noi tommoset kaupat on kans peruutettavissa. Ei sillä Carunalla ei se mitään ole tänne paljon niin kuin antanut. Ja täällähän EU:n toimesta tehtiin, ylhäältä päin ne käskyt tulee, niin taisi olla vuosi 2013, niin tämmöiseen, siis tehtiin säädöksillä tai määräyksillä, tai niillä ajettiin se läpi, että näiden siirtoyhtiöiden täytyy alkaa laittamaan ilmakaapeleita maan alle, ja se maksaa aika paljon. Ja näillä
investoinneilla, mitä sitten on vaadittu, niin niillähän se on saatu ne hinnat korkeaksi. Mutta että osahan, se on osa tuommoista täysin järjestelmällisesti luotua tilannetta tietysti. Ja tuota noin, kyllähän se, no kun meillä tämä verkko on ja sitä ylläpidetty on nämä kaikki vuodet ja siinä on kaikenlaiset älykkäät säätösysteemit, niin ehkä ne ei ole jäämässä kokonaan pois. Ehkä ei tosiaan ole jäämässä kokonaan pois, mutta paikallista tuotantoa tarvitaan lisää ja sitähän tarvitaan tämän EU:n suunnitelmankin valossa lisää siksi, että ollaan kuitenkin laittamassa pois päältä kaikkia tämmöisiä jättimäisiä hiilivoimaloita ja muita enenevässä määrin, että tarvitaan sitä pientä tuotantoa, niin ainakin siis näitä keinoja, mitä nyt on, kyllä siis niin kuin olen monesti sanonut, että heti jos tahtotila herää, niin kyllä omavaraisuus on sitten toteutettavissa aika nopeasti. Ja keinoja, mistä oli viimeksikin puhetta, että jos joku tuottaa, jollakin on esimerkiksi biokaasun tuotantoon paljon materiaalia, niin kyllä siitäkin jossain määrin on järkevää tuottaa sitten sähköä. Tarvittaisiko generaattori pyörittämään, tai biokaasulla pyörivä generaattori esimerkiksi. Ja tokihan sitä tehdäänkin, mutta kun ne on niin isot ne rakenteet, niin sinne se häviää ja hukkuu se maasta tuotettu omavaraisenergian mahdollisuus. Näinpä, että enemmän paikallista energiaa maaseudulle, aurinko- ja tuulivoimaa pientuotantona. Ja tosiaan niitä vaihtoehtoja sitten alkaa olla, kun teknologiassa vaan päästään eteenpäin. Tuo biokaasu on yksi tämmöinen, minkä ihmiset ymmärtää helposti. Ja lämpöä, on sitä monessa striimissä maininnutkin, että lämpöähän saa vaikka kompostilämmityksellä. Että nämä mikrobit on yksi tehokkaimmista siinä, että biomassasta saadaan ulos lämpöä. Että se polttaminen, biomassan poltto on hyötysuhteeltaan paljon heikompi kuin tämä komposti tai pyrolyysi, eli kaasuunnuttaminen tai etanoli-metanoliprosessi. Ne kaikki tulee edellä ja sitten vasta tämä poltto. Että hieman järjetöntä, että nykyisin kaikki on vielä, kaikki perustuu tolle. Tai aika vähän on biokaasusysteemeitä kehitetty, että edelleenkin voimalaitokset polttaa aina jotain. Vaikka saattaisi hyvin olla, että ihan nuista valitsemalla joku tehokkaampi, niin saataisiin jo heti paljon enemmän. Aivan. Ja tämä tuota hetkinen katkesi. No joo, siis biokaasusta, niin sitä meinasin sanomani, tai piti sanomani, että Suomessahan maksettiin biokaasulla tuotetusta sähköstä joskus vuosia sitten erillistä tariffia, joka teki siitä hyvin kannattavaa, mutta sitten se lopetettiin. Niin tämmöinen liike, että ensin maksetaan isot rahat jostain ja just sitten niin lopetetaan maksamasta, niin sehän on vähän niin kuin semmoinen epäkannustin. Joo. Semmoinen se montaa kannustaa lopettamaan tai olemaan perustamatta tämmöistä biokaasusysteemiä, kun se mentaalinen kaava on luotu, että ei siitä enää saakaan niin hyvin. Joo. Mutta ainahan se omavaraisen energiantuotannon idea on semmoinen, mitä kannattaa kehittää. Ja niin, joo, siis se, niin se, mitä mä kävin tutustumassa tämmöiseen biokaasujärjestelmään tuolla Laukaassa, niin sen loppupelissä sen niin kuin takaisin maksuaika oli hämmästyttävän. Siis se investointi ei ole mikään megaluokan investointi ja se takaisin maksuaika, niin se oli yllättävän lyhyt. Eli niin kuin siinä mielessä, että jos sitä vähän organisoisi noin teollismielessä, eli ne altaiden rakentaminen ja kaikki sellainen, että niitä olisi niin kuin olemassa niitä seinämiä, että ne vaan niin kuin käytännössä valetaan pohja ja luodaan ne seinät sinne ja sitten tulee se katto ja se putkitus ja kaikki muu sinne, niin se prosessi olisi päällä. Eli siihen ei
aikaa niin hirvittävästi mene semmoiseen pystyttämiseen. Se on yksi semmoinen, mitä jos valtion tai kunnan siis niin kuin julkisen rahoituksen mielessä miettii, niin sehän olisi yksi semmoinen luonnollinen tapa olla nimenomaan niin kuin takaamassa tämän tyyppisiä investointeja, koska ne sitten jonkun kuukauden sisällä jo tuottaa ihan oikeasti. Eli siis niiden takaisinmaksuaika on varsin lyhyt. Ja jos se on esimerkiksi tämmöinen osuuskuntapohjainen järjestelmä, niin sen jakaa sitten tietyt perustuotantotilat, jotka saa siitä lisää tuottoa. Eli aika yksinkertainen malli vielä lisäksi. Näinpä, kyllä. Se ei ole ollenkaan monimutkainen asia, se biokaasureaktori tai biokaasupönttö. Ja sehän on siis muinaisessa Kiinassa on ollut aivan perusjuttu, että siellä on joka talossa keittiössä vaan tämmöinen vipu, jota vähän pumpataan ja sitten sieltä alkaa kaasua tulla ja pystyy kokkaamaan. Joo. Aivan tavallinen. Me voisin oikeastaan jakaa, kun on kerran tuommoinen, tiedä onko joskus sen jossain striimissä saattanut näyttää, mutta tuommoinen pikkuinen esitelmä tai tuollainen, näkyykö, hetkinen. Joo, voit laittaa. Niin tämmöinen. Pidin ammattikorkeakoulun nuorille opiskelijoille tämmöisen, että hieman uusia ajatuksia ja kannustamista. Ja mitä omavaraisuus on? No, siihen on tässä nyt selitettynä. Omavaraisuutta voi kehittää, sitä voi olla vähempi tai enempi. Jos on täysin omavarainen ja ylitse siitä, niin sitten voi myydä sinne verkkoon sitä sähköä tai tuottamastaan ruuasta myydä ylijäämän ja niin eteenpäin. Ja tosiaan, kun tässä menen vähän nämä pidemmät tekstit ohitte vaan. Ja näytän tätä, tässä on kompostilämmityksestä yksi tai pari slaidia. Tämä ei ole monimutkaista teknologiaa, vaan hyvin matalan teknologian laitoshan tuo on. Että kylmä vesi menee sisään toisesta päästä putkistoa ja toisesta päästä sitten tulee 50-60 asteista vettä ulos kuukausien ajan. Että tämä on yksi, mikä on ihan fiksu. Että tässä oli tämä, no joo, pyrolyysikin. Eli jos biomassaa, mitä ikinä, olkoon vaikka pajua tai hamppua tai puuta, mieluiten nyt tämmöisiä yksivuotisia kasveja, tai siis semmoisia, jotka kasvaa nopeasti, että metsää ei kannata alkaa laittaa matalaksi ja siitä tuottaa, mutta kyllähän sitä nyttenkin tehdään, että tämmöisellä saadaan niin kaasua kuin metanolia, kuin poltettavaa öljyä, kuin sitten vielä tervaa ja hiiltä, joka on maanparannusaine. Ja joo, tässä oli biokaasusta mielenkiintoinen tämmöinen vanhempi juurikin Kiinasta. Muistan, että Kiinaan liittyvä. Se on näin yksinkertaista. Tarvitaan se säiliö ja talteenotto. Tämmöinen pieni kammio, johon se kaasu kertyy ja sitten siitä viedään se sinne keittiöön. Että monimutkaista teknologiaa tuo ei ole. Ja noita sai... Voiko se räjähtää, tulee mieleen? Mitenhän se räjähtää? Minä en oikeastaan tiedä, kuinka räjähtävää toi on. Palaa se ainakin. Ja onhan se kaasu aina leimahtavaa, jos sitä nyt jonnekin väärään paikkaan pääsee. Mutta tuhansien vuosien kokemuksella se on aika turvallista kuitenkin. Ja että näitä muistan nähneeni, että Kiinasta sai alle 1 000 eurolla sellaisia settejä, jossa oli tämmöinen kodin biokaasupömpeli ja vielä valot ja hella samassa kitissä. Mutta sitten etanoliprosessi yhtenä näistä tehokkaista. Tässä on mielenkiintoinen tämä, viimeksi mainittiinkin, vai oliko puhetta, että syy alkoholin kieltolaille Amerikassa oli näinkin mielenkiintoinen, että siellä farmarit teki niin, että ne kasvatti biomassaa vaan pelloilla ja tuotti siitä etanolia ja myivät sitä autojen polttoaineeksi. Mutta toiset oli Rockefellerin ja muiden suunnitelmat ja sehän päättyi kieltolakiin. Ja
kun alkoholin kieltolaki loppui, niin heti perään ne kielsivät sitten tämän tehokkaimman biomassakasvin, joka sattumoisin on hamppu. Mutta joo, sitten, no minne mennään kaikki aiheet läpi tässä, tämmöinen, että ilmasta, no vesi ei ole Suomessa meillä niin pula, tai siitä ei ole paljon, niin paljon pulaa, mutta että sitähän voidaan tosiaan ilmastakin kerätä, ja oli tällaisia eri menetelmiä, miten täysin kuivissakin paikoissa aamukasteesta keräämällä tai ilmakosteudesta keräämällä, jos on ilmaiset sähköt auringosta vaikkapa ammennetaan, niin saadaan myös rajattomasti vettä. Että ihan hyviä. Ja näitä on myös muinaiset kansat osanneet. En muista, taisi olla Kreetalla vai missä, että siellä oli valtavan pitkät putkistot, jotka vuorilta johti tämmöistä joka aamuista kastevettä kaupunkiin. Vielä sellaisia keräämisiä putkia pitkin, jotka piti sen veden pyörren liikkeessä niin, että se pysyi viileänä ja hyvänlaatuisena. Että kauaspa me ollaan tultu, mutta nämä on kaikki ihan mahdollisia. Ja no joo, muutama energiateknologia, tämmöinen Daniel Nocera, MIT-tiedemies, kehitti tämmöisen keinotekoisen lehden, joka tuottaa vedestä ja valosta sähköä ja vetyä. Ja hyvin tehokas järjestelmä, mutta eipä siitä ole, nyt on 11 vuotta tästä artikkelista ja ei ole paljon kuulunut. Sitten tämä aihe, että ilmakehästä tai ilmakehän ja maan välisestä potentiaalierosta on jollain tapaa mahdollista ammentaa myöskin sähköä, ja näitä patentteja on ollut noin 100 vuotta sitten aika monia ja ihmeellisiä. Jules Guillot, hänen laitteensa tuotti tälleen 2,5-3 kilowattia antennilla, jonka korkeus oli parikymmentä metriä. Ja että tuommoinen pöydän päälle mahtuva laite 2 metriä korkeana, että siitä sai 300 wattia sähköä jollain konstilla. Ei tuo nyt ihan yksinkertaiselta näytä, mutta kun periaate on kuitenkin se, että ammennetaan sitä sähköä, mitä ilmassa on, niin kyllä minä luulen, että jos nykyaikana pistettäisiin ryhmäinsinöörejä ensin avartamaan mieltänsä sen suhteen, että tosiaan on paljon muutakin kuin se, mitä on heidän kouluissa heille opetettu, ja sitten annettaisiin niin kuin vaan aikaa ja resurssia, että keksikääpä, että miten tämä ilmakehän sähkö muutetaan käyttökelpoiseksi, niin kyllä minä luulen, että löytyisi siihenkin keinot. Ja kun näitä on kuitenkin aika paljon tehty, näitä keksintöjä, jo kauan sitten. Ja sitten joo, tuossa kommentissakin mainitsi tämän vetyasian, että meillähän voisi olla tuolla erinäisissä paikoissa sähköverkkoa, tämmöisiä vedyllä toimivia generaattoreita, niin niinpä tosiaan voisi. EU ja systeemi ajaa nyt tämmöistä huonon hyötysuhteen vedyn tuotantoa ihan peruselektrolyysillä, niin kuin se olisi ainoa tapa. Mutta tosiaan tämmöisiä keksijöitä on ollut, Stanley Myers, Kanarev ja Andrija Puharic ja Daniel Dingell ja mitä ikinä. Näitä on monia. Että nämä käyttävät tämmöisiä epäkonventionaalisia metodeja purkaakseen niitä vesimolekyylejä vedyksi ja hapeksi juurikin resonanssin avulla. Eli saatetaan nämä vesimolekyylit resonanssiin sähköisillä aaltomuodoilla tai aallonpituuksilla tai muun muassa äänen avulla tai muilla konsteilla. Ja saadaan siten purkautumaan ne todella tehokkaasti vedyksi ja hapeksi. Että silloin ei tarvita tämmöistä mitään vedyn säiliötä. Voi olla vesisäiliöt tai sitten vaikkapa vedestä. Otetaan sitä ilmassa sitä vettä. Että ihan keinot on monet, kun tekemään aletaan. Tässä oli tämä Stanley Myersin vedellä käyvä auto. Semmoinen sytytystulppasysteemi, että kun vesi suihkutetaan sylinteriin, niin se siellä sylinterissä vasta purkautui vedyksi ja hapeksi ja räjähti. Tai sitten se oli imploosio, mikä siinä saatiin aikaan. Tätä oli hyvin mielenkiintoinen keksiä.
Ja vähän hänenkin keksintönsä on historiassa pikkusen hiljaisuuteen jäänyt, mutta ehkä se sieltä vielä palaa. Tämä Stanley Myersan kuoli tavatessaan jotain belgialaisia agentteja ja olivat ravintolassa ruokailemassa ja sitten tämä mies juoksi ulos ravintolasta ja huusi, että hänet on myrkytetty ja kuoli siihen paikkaan. Mutta tämä tapahtui 90-luvulla ja nykyaikana, kun tieto asioista on laajentunut ja levinnyt niin, että ei enää pitäisi olla pulaa asioista ja tiedosta, niin myöskin se, että kun, jos näistä jakaa tietoa ja levittää tietoa, niin ei ole enää samassa määrin vaarassa kuin ehkä joskus 90-luvulla oli. Että sinänsä mitä enemmän näistä ihmiset puhuu, niin sitä pidemmällähän tämä näiden kehitys etenee. Käytännössä joillain on täysin hallussa näiden eri teknologioiden toteutusmahdollisuudet ja sovellukset, mutta vielä ei olla niitä saatu ostaa mistään ja ehkä menee vähän aikaa. Tämä Puharic oli sellainen mielenkiintoinen tyyppi, että hän ajeli jossain Meksikon, USA ja Meksikossa ajoi isolla asuntoautolla, johon hän oli tämmöisen oman vesisysteemin laittanut. Ja kerrotaan, että hän jossain vuorilla otti jäätiköstä jäätä ja sulatteli sitä, että pääsi jatkaa matkaa. Joo. Sitten kommenteissa mainitsikin näistä matalan energiatason ydinreaktioista, eli kylmäfuusiosta. Niin näitä on kans aihetta löytyy. Siellä organisaatiosivullahan viime kerrallakin näytin näitä tätä samaa kuvaa itse asiassa. Että tämä on siis energianlähde, saadaan lämpöä, mutta myös toinen tämmöinen vaihtoehtoinen keino tuottaa metalleja. Eli näillä reaktioilla pystytään muuntamaan eri aineita toisiksi. Aivan niin kuin luonnossa sitä tapahtuu kasvien toteuttamana aika paljon aineiden muuntamista toiseksi. Meidän koulun fysiikka tieteen opettaisi, että se on suunnilleen mahdotonta tai ei ainakaan niin kuin tiedetä, miten se tapahtuu, tämmöinen aliatomisen tason reaktioiden toteuttaminen, mutta ilmankos me ei tiedetä, kun tämäkin on pidetty niin kuin 90-luvun vaihteesta asti täysin pimennossa valtavirrasta tämä tieteen haara. Ja kylläpä tälle paikkansa vielä löytyy. Ja näitä on toteuttaneet niin yksityishenkilöt kuin jotkut oppilaitokset ja USA:n laivasto muun muassa, että löytyy tästä kyseiseltä sivulta lenrkanr.org, niin sieltä löytyy näitä muun muassa tuon USA Navyn tekemiä fuusiokokeita. Ja kun meille näytetään jotain Tieteen Kuvalehden tai muun lehden artikkeleita tokamak-reaktoreista ja kerrotaan, että ehkä joskus vuosikymmenien päästä niistä aletaan saamaan sitten ilmaista energiaa, niin se on minun ymmärtääkseni ihan yhtä harhautusta ja tämmöistä. Niihin on miljardeja vuodatettu rahaa ja ylläpidetty tämmöistä mentaalista harhaa, että niistä saadaan jonain päivänä watteja irti, mutta samaan aikaan on pistetty taas varmaan myös aika paljon rahaa siihen, että näistä asioista ei olla saatu tietoa esille. Ja kyllähän näitä on zero point, nollapisteenergiaa. Nikola Teslan nimen tuntee moni. Siinähän pitää vuonna 1896 tämmöistä langatonta tietynlainen hehkulamppu sellaista kädessään. Ja keskimmäisessä kuvassa Henry Morey esittelee tämmöistä tilaenergiakonettaan, joka pystyi, sitä tutki USA Navyt ja monenmoiset tahot ja todensivat, että kyllä se vaan todella energiaa jostain ammentaa ja se ei ole mistään niin kuin elektromagneettisesta lähteestä, vaan täältä ylitilallisesta
lähteestä niin sanotusti. Ja tämä Floyd Sweet, hänen Vacuum Triode Amplifier, ymmärtääkseni toimi siis jotenkin niin, että hän keksi keinon, miten magneettikenttään saadaan vaikutettua niin, että se värähtelee ilman, että magneettia liikutetaan, niin saadaan se magneetin kenttä värähtelemään. Ja kaikki generaattorithan toimii sillä tavalla, että siinä pyöriessä magneetit menee tämmöiseen kuparisen käämin ohitse, ja kuparikäämi nappaa siitä sitten elektroneita. Niin tämä Floyd Sweet sai sen tapahtumaan pöydällä liikkumattomassa laitteessa tämän saman ilmiön. Ja tosiaan, jos meille annettaisiin näihin niin kuin tieteellisiin laitoksiin, mitä Suomessakin on, korkean teknologian kehityskeskuksiin sun muihin, oikeasti tavoitteeksi kehittää jotain tällaista, jotain uutta energiantuotantoa varten, niin luulenpa, että sieltä alkaisi niitä keksintöjä kyllä tulla, että ihmismieli ja ihmiset on tehokkaita silloin, jos ne yhdessä alkaa jollekin. Useimmitenhan ihmiset vaan pidetään varattuna ja tämmöisistä asioista pidetään tieto piilossa. Mutta että yhteenvetona tässä lukee, että energia on siis kaikkialla läsnä. Ja että oikeanlaisilla teknologioilla ja oikeilla metodeilla sitä on mahdollista ammentaa sähköksi ja muiksi energiamuodoiksi monilla eri tavoilla. Ja niin, historiassa näitä ollaan nähty, mutta erinäiset agendat on pitäneet huolen siitä, että niitä ei ole päässyt julkisuuteen. Olikohan se, että 50-luvulta asti on yli 5000 patenttia salattu, täysin vaan salattu, että niitä ei ole saanut julki. Mutta ihan näiden niin kuin julkisistakin patenteista löytyy käsittämättömän paljon semmoisia teknologioita, joita voitaisiin hyödyntää paljon paremmin kuin nykyään. Ja niin, onneksi kuitenkin jopa tämä siis meidän yhteiskunta nykyään, niin kuin sanoin, että EU:kinhan tukee tällä hetkellä, niin kuin pyrkii kehittämään sitä, että energian tuotanto jakautuisi tasaisemmin, että tulisi pieniä voimaloita ja näin. Niin vaikka EU:n toimia nyt on vaikea usein nähdä mitenkään niin kuin myönteisinä välttämättä, niin siinäkin tavallaan voi sanoa, voisi nähdä, että kyse on kuitenkin, niin kuin olen usein sitä sanonut, että ihmiset, kun nyt alkaa valveutumaan, ja kun ihmiset tekee toimia, jotka kehittää asioita hyvään suuntaan tässä maailmassa, niin minä näen sen semmoisena, että se on tämän planeetan yhteinen tietoisuus, jossa asiat etenee. Ja ikään kuin me jaetaan tämän planeetan kanssa se tietoisuus, ja se on tämä planeetta, jonka itse paranemismekanismia tai luonnollista paranemisprosessia osana nämä ihmisten valveutumiset ja teknologioiden kehittämiset, muun muassa internetin ilmentyminen tähän maailmaan, sun muut, että jonka osana ne on. Eli ei olla missään niin kuin tuhon tiellä, kun ymmärretään vaan valveutua kollektiivisesti. Ja saattaa näitä erinäisiä mielenkiintoisia juttuja kansan tietouteen. Just näin. Siis ehkä se on, niin kuin, jos ajattelen, onko meillä mitään, ei ole vissiä kysymyksiä siellä, niin me varmaan voidaan... Onko siellä jotain? Niin... Tuli esille muutamia kysymyksiä tässä oli. Tämmöinen kysymys, mihin ei tullut vielä vastausta, niin, ai niin. Että mitä mieltä olette Ubuntu-projektista, Michael Tellingeri? Minä kirjoitin tuo ylöskin, oikein meinasin, että tuo otetaan puheeksi, mutta minun kirjainen putosi tuonne, niin unohtu. Joo, eli tämä Michael Tellinger, eteläafrikkalainen vaikuttaja, niin heillähän tosiaan tämmöinen Ubuntu-projekti siellä on ollut. Ja Ubuntu-terminä tarkoittaa ymmärtääkseni jonkinlaista yleistä kaiken hyvän jakamista, koska se vaan käy kaikin puolin järkeen paremmin kuin se, että se piilotettaisiin jollekin osalle ja jätettäisiin muilta saamatta.
Niin tämä, muistan tämän Tellingerin puhuneen esimerkiksi jostain tämmöisestä sillan rakennusprojektista, että jos vaan niin kuin tahtoa on ja voidaan se palkka, esimerkiksi nyt palkka niille sillan rakentajille jostain tuottaa. Ja vaikka se olisi tämmöistä tyhjästä luotua rahaa muuten tasapainoisessa järjestelmässä ja joka tavalla tasapainoisessa järjestelmässä, niin mikä siinä oikeastaan estää luomasta sitä uutta rahaa ja että maksetaan sillä sillan rakentajien palkat ja kulut. Että tämä, olen ymmärtänyt, että tuossa on niin kuin aikamoisen vapauden mahdollisuus, mutta totta kai se pitää piettää niin kuin tasapainossa. Muistan, että tuli kommentti tästä, että jos valtio loisi itse rahan budjettinsa täytteeksi, eikä ottaisi sitä enää tuolta kansainväliseltä pankkikartellilta lainana, josta pitää maksaa korot vielä korkoinen takaisin, niin jos valtio loisi itse, niin tämä kommentti siis kuului jotenkin niin, että näki, että silloin ne, joilla sitä varallisuutta olisi jo paljon, niin että se ikään kuin vähentäisi niiden varallisuutta, eli tuottaisi jonkin jossain määrin inflaatiota. Mutta ehkä sille on oma varansa, minkä verran sitä voi tapahtua. Me en ole mikään taloustieteilijä sen kummemmin tässä asiassa, mutta kuulostaa joka tapauksessa paljon järkevämmältä kuin, että otetaan sitä sieltä pankkikartellilta, joka on rikollinen joka tapauksessa. Niin, tämä siis, on paljon Ubuntu-projektista muuten kuuluu. Joo, siis se, joo, tämä on niin kuin, jos nyt puhutaan niin kuin taloudellisesta niin kuin aspektista, niin tietysti siinä on kaksikin asiaa, jotka mä ajattelin, että olisi hyvä ehkä ottaa niin esiin. Yksi on tämä kasvamisen pakko, siis että meidän taloustiedehän perustuu siihen, että yrityksen on koko ajan pakko kasvaa. Ja on toki totta, että jos me puhutaan niin kuin kirjanpidollisesti ja verotuksellisesti ja näin poispäin, niin kasvussa on tiettyjä tämmöisiä portaita. Eli siis tyyppiesimerkki, että kun sä teet yksin työtä, niin sun ei ole pakko heti ottaa sieltä palkkaa ja näin, niin se on aika helppoa kehittää sitä liiketoimintaa. Mutta sitten kun sä palkkaat ensimmäisen työntekijän siihen, niin sitten sulle tulee ne kaikki mahdolliset kulut siihen mukaan, jolloin siis sun täytyy silloin pystyä se sitten rahoittamaan jostain. Ja tätä kautta tietysti voidaan sanoa, että sun on pakko silloin kasvaa tietty taso niin kuin ylöspäin, jotta sä voit sen maksaa. Mutta siis tämä jatkuvan kasvun tarve, niin mä en ole koskaan sitä ymmärtänyt. Ja siihen niin kun fokustetaan, kun mun mielestä pitäisi fokustaa niin kannattavuuden ylläpitämiseen, liiketoiminnan kannattavuuden ylläpitämiseen. Eli siis otetaan esimerkki, että jos meillä on niin kun yritys, joka vaikka liikevaihtaa 10 rahaa tai 100 rahaa ja sen kaikki kulut niin laskettuna vuodelta on 70 rahaa ja sitten sulle jää siitä voittoa 30 rahaa, josta sä maksat pikkasen veroa ja loput jää sen yrityksen sitten kehittämiseen ja mahdollisesti jonkunnäköiseen riskikorvaukseen yrittäjälle ja näin. Niin mihin sä tarvit siis niin kuin noin sitä kasvua? Se kasvu niin kuin lisää merkittävästi riskiä. Ja näin ollen niin kuin kysymys on sitten se, että onko siinä mitään tarvetta. Kun sen sijaan sun pitäisi koko ajan niin kuin fokustaa siihen kannattavuuden ylläpitämiseen. Ja sillä tavalla sä saat. Ja tämä ajatus on tässä niin kuin PK-järjestelmän kehittämisessä Suomeenkin, eli että meillä olisi perheomistaisia, hyvin toimivia, kannattavia yrityksiä eri aloilta. Ne voi olla teknologiaa tai metallia tai perustuotantoa tai mitä tahansa, mutta siis se idea siinä on se, että siellä kyetään ylläpitämään kannattavuutta.
Ja se olisi mun mielestä, siihen voidaan sitten luoda niin kuin kirjanpidolliset ja monet muut jutut, millä voidaan niin kuin sitä tukea, sitä järjestelmää, että näin tästä niin kuin selvitään. Et se on niin kuin mun mielestä ilman muuta selvä. Ja mitä tulee sitten tähän niin kuin valtion rahan painamiseen, niin kysymyshän on koko ajan siitä, että lähteekö se fyrkka liikkeelle. Eli siis periaatteessahan, jos nyt ajattelee niin kuin noin tämmöisenä abstraktina asiana, niin jos siis me perustetaan oma keskuspankkiamme, näennäisesti saadaan vaikka sinne sitten lainaksi kultaa jostain ja sillä tavalla, niin se luo itselleen taseen, varallisuuden. Niin mä en heti niin kuin ymmärrä, että miten se voisi niin kuin kaataa järjestelmää. Kysymys on siitä, että millä tavalla se raha lähtee sieltä eteenpäin. Jos se lähtee vaikka valtiolle, joka ei, ja sitä ei päästetä siis niin kuin, ollenkaan. Otetaan teoreettinen esimerkki, että me luodaan keskuspankki, joka ei anna sentin senttiä sieltä ulos rahaa, mutta sillä on niin kuin satoja miljardeja rahaa taseessa, niin mitä se voi niin kuin aiheuttaa? Ei yhtään mitään, kun ei se raha lähde sieltä liikkeelle. Se pysyy siinä taseessa koko ajan. Mutta sitten jos se päästetään markkinoille, mitä nyt on tehty sit se parikymmentä vuotta, niin se toki aiheuttaa inflaatiota. Et mietitäänpä nyt vaikka se, että me käytiin 90-luvulla kahvilassa, niin me ostettiin 50 penniä makso kahvikupillinen ja siihen sitten hyvä niin mansikkaviineri, niin olisiko tuo ollut sitten markan tai markka 20 penniä. Niin et kahdella markalla sä sait niinku hyvät niinku viinerikahvit jossain Esson baarissa. Niin kun sä meet nytte, niin se on kahvi on vähintään sen 3-5 euroa, eli siis kolme kertaa se on 18 markkaa. Ja sitten se känttyy siihen päälle, niin se on sitten se ehkä 5 tai 6 lisää. Niin sä maksat siis melkein 100 sen, kun sä käyt kahvilla, siis markkoina. Niin jos ei tämä ole inflaatiota, niin mikä sitten, eikö niin siis? Mutta tämä menee nyt, kun tuli tämä euro, että me voidaan tietysti nyt vielä sitten ottaa sitten euro 2.0 ja jakaa se taas, eikö niin, 6, niin me saadaan hito halpa systeemi, kun mikään ei maksa mitään. Tämä on niinku tämmöistä niinku taloustieteellistä huijaamista, missä niinku kuvitellaan, että et muuttamalla se asteikko toiseksi, niin meillä menee hito hyvin. Meillä ei mene. Me joudutaan siis rahoittamaan koko järjestelmä koko ajan lisävelalla. Ja se tase heikkenee vuosi vuodelta. Ja se tapahtuu perhetasolla, se tapahtuu valtiotasolla ja se tapahtuu maailmantasolla. Eikö niin? Niin näinhän konkursseja tehdään. Kun me ei fokusteta siihen kannattavuuteen, siihen mitä tämän järjestelmän pitäisi niin kuin luoda. Eli sitä nimenomaan sitä niin kuin lisäarvoa, joka on ihmisille hyväksi. Mutta tämä nyt oli oikeastaan niin kuin tosta, mitä mä ajattelin sanoa, että mä en ole ollenkaan niin varma, etteikö tämmöinen siis taianomaisesti sä lyöt vaan jostain niin kuin rahaa keskuspankin taseeseen, että se olisi jotenkin niin kuin tuomittavaa. Miksi? Mä en niin kuin tajua siitä, että miksi se voisi olla huono asia. Ei meidän tarvitse metsiä ja velkaisia juttuja laittaa sinne taseeseen. Rahaa sinne laitetaan. Se vaan generoit niin kuin suoraan sieltä, niin tietokoneella naputtelet, että kuinka monta 100 miljardia sä sinne haluat. Ja sitten sulla on varakas keskuspankki. Sä voit tietysti sitten projisoida sitä, että kilpailijat niin kuin alkaa sitten mäkättää ja valittaa, kun heille ei ole yhtä paljon rahaa. Ja siitä alkaa sitten kilpailu maailmanlaajuisesti, että kuka eniten luo sitä rahaa. Niin se voi olla tietysti semmoinen teoreettinen niin kuin rahan arvon heikentäjä, mutta se voi heikentyä niin kauan, kun sieltä ei lähde rahaa ulos.
sitä siinä on se kysymys, että no mitä sillä tehdään? Näinpä. Joo, kyllä. Siis itsessään koko rahan valheen paljastaminen, se, että se on nyt niiden rikollisten käsissä se rahan luonti, niin on kyllä aika keskeisenä tässä, että eteenpäin päästään. Just näin. Mm-hmm. Tällaistakin täällä kysytään tosiaan tuossa. Joo. Hieman aikaa sitten oltiin tässä keskustelussa, niin että miten olisi sähköverkkojen solmukohtiin vetyvoimalat alkajaisiksi? Ne voitaisiin korvata myöhemmin vieläkin edistyneemmillä 0.3 ja free energy-ratkaisuilla. Niin, kyllä. Joo, tämähän mainitsinkin jo, tai tähän viittasin. Niin, sähköverkkojen solmukohtiin. Millä vety tuotetaan, niin se on aika merkittävä tässä, jos tarvitaan tuota energiaa jostain. Voishan siis, voi mieltää niinkin, että olkoon vaikka aurinkopaneelit, jotka sähköllä tuottaa vetyä vedestä ja se tulee johonkin tankkeihin talteen, niin että sitä on sitten varastossa siltä varalta, että jos verkossa muuten tarvitaan lisää sähköä, niin sitten sitä olisi vaikka vetykennoilla. Polttokennoilla tuotettavissa, mikä ettei. Mutta niin se vety tuotetaan vedestä? Joo, vedestä se tuotetaan. Tai kyllä sitä voi jostain maakaasusta myös tuottaa. Ja aika monesta vetyhän on siis, koska se on niin yksinkertainen aine, niin sitä on periaatteessa kaikessa mahdollisessa. Jos pystytään purkamaan vaan molekyylejä niin, että otetaan sieltä se yksi ydin ja yksi elektroni siihen ympärille, niin mikä tahansa on vetyä. Mutta vesi on aika luonteva, mistä saadaan kyllä. Niinpä. Elikkä joo, tämä oli tosiaan jo aiemmin tämäkin kysymys. Kyllä, joo. Joo, ja sitten sen takia tästä vedyllä niin toimivia autokin kannattaisi tehdä, koska se on niin tosi on helppo niin saada sitä vetyä. Kyllä. Ja siis tämä saa. Joo. Minä intoudun kertomaan tai puhumaan. Siis tämähän vedyllä toimivat autot ja moottorit yleensäkin. Niin joo, siis pelkällä vedylläkin voi auton laittaa toimimaan. Pitää säätää, koska se vety palaa niin paljon nopeammin, niin siinä pitää säätää sytytystä myöhäisemmäksi. Niin että vasta kun mäntä on suoraan ylhäällä siellä, niin sitten vasta räjähtää, että se niinku, ei paukaha liian aikaisin. Mutta niin sitä varmasti on monenlaista, niin kuin sekin mainittu Stanley Myers, että suihkutti vettä sylintereihin ja siellä vasta tapahtui se purkautuminen, niin sekin on yksi vaihtoehto. Ja vesihän on siis sellainen aine, että se 1800 kertaistuu muuttuessaan nestemäisestä höyryksi. Eli se laajenee aika paljon, niin voi sinänsä hyvinkin mieltää, että miksi sitä voidaan varmaan aika hyvinkin käyttää polttoaineena polttomoottoreissa, jotka sille räjähdykselle tai ekspansiolle niin kuin perustuu niissä se voiman kerääminen. Kyllä. Tai energian muuntaminen. Mutta tosiaan, kyllä, miten siis tässä halusin tulla, on se, että vety lisäaineena, polttoaineen lisäaineena ratkaisisi myös paljon tämän tyhjästä kohutun ilmastokriisin muun muassa. Että jos nyt ollaan niin paljon systeemi tekopyhästi vouhkaa siitä, että päästöt on niin kauheat, kun poltetaan öljyä ja poltetaan mitä ikinä, niin kokeillaan mitä tapahtuu. Ja siitähän taisin viimeksi näyttääkin, vai oliko se, näytin, että oli näitä tieteellisiä artikkeleita kirjoitettu, tai en tiedä näytinkö nyt viime striimissä, mutta siis tämmöinen, että kun lisätään vetyä auton moottorin imuilman joukkoon, niin sen hyötysuhde paranee, siis moottorin hyötysuhde paranee ja päästöt laskee todella huomattavasti. Eli ei tarvita tämmöistä järjetöntä vihreitä siirtymää, jossa nyt ollaan kaatamassa niin maatalous kuin turvetuotannot ja ihan kaikki mahdollinen muukin kaatamassa tämän niin kuin Great Resetin vietäväksi ja vihreän siirtymä sillä tein. Niin me ei tarvita sitä,
jotta saadaan niin kuin saastuttaminen lopetettua, vaan laitetaan sinne auton nimuilman joukkoon pikkusen vetyä tai öljypolttimien ilmansaantiin pikkusen vetyä, jos ei voida kerralla jo vaihtaa niin kuin huomattavasti parempiin teknologioihin. Ja kaasuautoihin tämä vety käy vielä erittäin hyvin lisäksi niin kuin tämmöisenä lisäaineena, koska se siinä kaasuautoissa ymmärtääkseni on vielä parempi se sen vedyn efekti, että säästää sitäkin enemmän polttoainetta. Niin, Hesse kysyy, että miksi täytyisi tuottaa kallista vetyä, kun sen tuottaminen vaatii enemmän energiaa kuin siitä saa. Niin joo, aivan totta, että tällä nykymenetelmillä vedyn tuottaminen, siis peruselektrolyysillä vedyn tuottaminen kuluttaa enemmän energiaa kuin mitä siitä saa. Että juurikin ehkä tuommoisena vetyvarastona voi ajatella, että miksi tällä peruselektrolyysilläkin tuotettaisiin vetyä. Ja tieten onhan se, on se varsin monikäyttöinen sitten muuten, mutta tuommoisen auton lisälaitteena se voi ottaa se vetykenno sähköt ihan vaan siitä auton akusta, ja kun se pidetään niin kuin virtaa säätämällä niin kuin kurissa, ettei se vie hirveästi virtaa, eli ei auto kuluta sen takia enempää, että sillä tuotetaan vielä vetyäkin sitten. Niin suht pieni määrä vetyä parantaa sitä auton moottorihyötysuhdetta ja sillä selvä. Se on tutkittu juttu ja nyky-Suomessa ja muualla maailmassa tämä pitäisi saada paremmin testiin enemmän. Että niitä, meillä oli puhe, että pitäisi järjestää semmoinen vetykennojen rakennustyöpaja. Se olisikin hyvä me kanssa. Kyllä, mä lähtisin kyllä heti mukaan. Se on tosi kiinnostavaa. Joo, siis nähdä tosiaan se, että oma auto kulkisi niin kuin jotenkin muuten kalliilla bensalla. Entäs sitten tämä, pystyisikö pirtsaa käyttämään? No en tiedä siis polttoaineena, mutta... Joo, tämä voi lukea tämän kysymyksenkin. Ihan, että huumoripitoinen välisuhto. Kulkisikohan vedellä toimiva ajoneuvo pussikaljareissun ohistuotteena syntyvillä tuotteilla? Urea. Älkää luke... Hops, anteeksi. Niin, ensin lukee sitten vasta. No niin, hyvin just. Anteeksi, mutta mielestäni toihan siis niinku todella, toihan ihan sama asia, niinku, anteeksi, että mä luin sen vaikka siinä luki, mä en lukenut sitä, kun mulla siis katosi välillä itse asiassa tämä, että mä en pystynyt scrollaan tätä, näitä kyssäreitä, niin mä pikkusen jäin jälkeen tuossa. Joo, niin mutta nyt mä palauduin ymmärtämään tämän. Niin mutta toihan on siis niinku todella samalla tavalla, kun me voidaan niinku muitakin tuotteita käyttää, niin totta kai siis kaikkia tuotteitahan kannattaa pyrkiä käyttämään, jälkituotteita. Niin. Oikea kiertotalous. Jos ei nyt autoa käymään, sentään sillä saa, niin erittäin hyödyllinen aines kuitenkin. Että tällä hetkellähän jäteveden puhdistamot, niiden prosessissa se on semmoinen homma, että sinne kun nämä erinäiset lietteet menee, niin ne päästetään ilmaan. Siellä on prosessi, jolla ne saadaan siitä jätevedestä typpi irtoamaan ja lähtemään taivaan tuuliin. Joo, Hesse kysyy, niinpä, mikä vika on biokaasussa ja etanolissa, kun ei niissä olekaan vikaa. Ehkä biokaasuosalta on se vika, että siitä ei enää makseta sitä jotain tariffia, mitä on ennen maksettu. Ja sitten se on monen mielessä niin kuin vaihtoehto, johon ei kannata lähteä, mutta totta kai niihin kannattaisi lähteä. Mikä tahansa, missä, siis prosessi, missä voidaan tuottaa biomassasta energiaa tai jostain jätteestä energiaa tai jotain muuta hyödyllistä, niin kuin nyt vaikkapa urea, niin lannoitteettahan siitä saa. Aina vähän niin kuin, siis joka asialle löytyy joku, mihin se kannattaa käyttää, miten se kannattaa hyödyntää. Näin just. Mulla on semmoinen käsitys, että tuolla jossain Vaasan suunnalla niin on tämmöinen lypsytilojen ja mä en tiedä mitä kaikkea ne käyttää, mutta siis niin kuin, jäte, virtsa kautta muu jäte ajetaan sitten tähän biokaasuprosessiin ja jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin siellä suunnalla niin toimii useampi kohtuu suuri
yritys, siis tehdas, niin osa niin kuin niiden lämmitys ja mitä kaikkea ne käyttää, niin ne saa sen energian siitä. Ja onko niin, että niiden bussiliikenne toimii sillä ja jotain tämmöistä. Eli siis niin kuin, mitä Kaima tuossa just sanoi, niin miksi me tässä vesijohtovesien niin kuin putsausprosessissa, niin miksi me päästetään se kaikki niin kuin hukkaan ihan samalla tavalla kuin monessa muussa. Kun sieltä, siis siellä on niin kuin älytön määrä, siis siellähän on niin jumalattomasti energiaa. Ja mitä enemmän mennään Eurooppaan, niin sehän on siis, otetaan nyt joku Saksa ja Ranska ja Englanti ja Italia, ja, niin siellähän on ihan mieletön määrä energiaa, niin menee hukkaan. Kyllä, näin on. Tämä on semmoinen, että ohjelmoitu mieli näkee energiaa tai arvoa siinä, mihin se... Olkoon se siis mikä sitä symboloi. Ohjelmoidulle mielelle arvoa voi symboloida iso määrä rahaa, ja jossain muussa sitä ei oikeastaan nähdä. Ja energiaa, se on niin totuttu näkemään semmoisissa, mitä jo myydään, ja jo joku niillä rikastuu. Aivan. Koko järjestelmä on kehitetty niin, että vain niillä urilla pääsee etenemään niin kuin eteenpäin ja vaurastumaan ja muuta. Mutta kyllähän niitä... Sehän se tässä oikeastaan niin kuin kaikista hienoin juttu onkin, että kun niitä ratkaisuja on, niin todella valtavan paljon. Meillä on valtavat voimavarat olemassa. Hän kysyi, että mikä niin kuin estää tämän, niin mä ajattelin, että on hyvä käydä se tuohon samaan, niin sä voit vähän sitäkin kommentoida. Niin. Eli mikä estää biokaasun niin kuin tuottamisen? Miksi tätä ei niin kuin tapahdu? Joo. Kai se nähdään, että se on investointi, iso investointi jollekin, että saadaan tämmöinen biokaasulaitos pystytettyä. Mutta kuten tuossa aikaisemmin puhuin, niin ei se niin kauhean iso investointi itse asiassa edes ole. Ja heti, jos haluttaisiin alkaa yhteiskunnallisesti edistämään tämmöisiä hyviä projekteja, niin sehän saataisiin erittäin halvaksi. Että Hese myös kirjoittaa tuossa kommenteissa, että ennen EU:ta 90-luvulla 30 lehmän navetta toi hyvän tuoton karjatilalle. Että nyt on oltava ainakin 300 äpyliä ja tienoa kaikki pellot vuokralla, että se kannattaa. Niin tämä, mitä arvolle on tapahtunut, niin sehän on ihan niin kuin hullua. Mutta että mitenköhän se toimisi tuommoisenkin suht pienen, nykymittapuussa pienen navetan yhteydessä tuommoinen biokaasulaitos. Saattaisi aika ison osan energiasta saada se navetta yhteydessä siinä. Joo, mä oon nähnyt käytännössä, en kyllä käynyt niitä lehmiä laskemassa, mutta noin niin kuin arviolta niin puhuttiin juuri tämmöisestä pienestä yksiköstä, niin ne tuotti siis tätä vihreästä, siis mätänevästä, niin tätä biokaasua, niillä oli silloin noin 130 autoa asiakkaana, jotka tankkasivat biokaasua, ne kävi Jyväskylässä sieltä kyliltä, ja sitten kaksi talouskeskusta, ja sai kaiken niin kuin lämmitysenergian siitä, plus oliko kaksi omakotitaloa vai miten hän nyt meni. Eli siis tämmöisellä, ja kun ajattelee, että niin kuin tämä siirtäminen sitten taas, niin se vaatii semmoisen tietyn putken. Tämä ei ollut sitten merkki, vaan se oli vaan putken kokoa mittaamassa. Eli ei ollut siis 666, että jos joku rupeaa sitä vääntää, niin ei ollut, vaan siis se tarkoittaa siis muoviputkea, eli sä voit siirtää sitä kaasua siis tilakeskuksesta etänä toiselle, ja siellä käytetään sitten sitä, niin näin tuolla oli tehty, eli sä kaivat sen johonkin metriin ja sitten siitä niin siirrät sen sinne naapurille ja myyt sitä niin biokaasua sitä kautta. Tässä mielessä ja mä tiedän jopa rahasummat, mitä ne tienas siitä, ja siitä mä laskin, niin
siis tämmöisen investoinnin niin takaisinmaksuaika, niin se on enemmän kuukausissa kuin vuosissa, että se on hurja, se on todella hurja. Ja jos siihen vielä saadaan niin kuin koko, koska siis totuus on se, että siis se on meidän valtiovalta, joka tämän torppaa, eli siis se on niin kuin poliittinen tahtotila on nolla tai miinusmerkkinä, kun ne saa ohjeet muualta, niin se on se, joka tämän estää. Joo. Eli me, jos me nyt niin kuin oikeasti mietitään, että 5 miljoonan ihmisen jätevedet, vessavedet pistettäisiin tuonne niin kuin toimimaan, ja sieltä saadaan sitten pelloille aikanaan jotain niin kuin ravinteita ja muuta kiertoa ja näin, niin meiltä saataisiin aika paljon, niin Suomi olisi omavarainen energiassa. Niinpä, kyllä. Se on aivan mahdollista. Että se on enemmänkin juuri osa sitä tässä mentaalisessa kentässä olevaa keinotekoista todellisuuden osaa, se ajattelu, etteikö se kannattaisi. Nämähän on ihan, pitäisi olla itsestään selvä, että tietysti näin kannattaa tehdä ja muuta. Mutta tämä on nämä syyt, miksi ei, ja miksi pitää olla se loputon kasvu, niin kuin puhuit firmoilla, miksi pitää kasvaa ja kasvaa, niin sehän liittyy suoraan tähän kilpailuun, mitä on kauhea kilpailu käynnissä, ja rahan valhe sitä vaan niin kuin vie eteenpäin ja pyörittää. Mutta kyllä, mitäs kirjoittaa, että niin, kaikki on energiaa. Ja että sen energian, just tämä keinotekoinen rajoittaminen ja keskittäminen näille jättifirmoille, niin se on se ongelma. Mutta ongelma on ratkaistavissa tiedolla ja taidolla. Ja, anteeksi, pienellä kansalaistottelemattomuudella, ettei niin kuin, orjallisesti noudateta sille, että jos on joku asia, tai sille, että en mä nyt kannusta kansalaistottelemattomuuteen, mutta sille, että voihan näitä kokeilla niin kuin pienessä mittakaavassa kotona, jos keksii jotenkin, miten tuollaisia, niin kuin, ja ihan toi kompostointi ja biovessat, niin nehän on niin kuin, todella järkeviä juttuja tehdä. Näitähän voi ruveta tekemään itse kotiinsa, jos on mahdollista. Niin. Niin. Jos ei energiaa suorilta niin biokaasumuodossa tai sähkönä niin, tai kompostilämpönä, niin ainakin sen tietää, että kun kompostoi, niin siitä saa jotain erittäin arvokasta, josta saa tuotettua ruokaa sitten. Niinpä, ja mitenkäs juomavesi sitten, niin kuin juomavedenkinhän voi itse puhdistaa, en tätä muuten tietäisi, mutta Juntusen kanssa tässä joku päivä sitä juteltiin, että mehän voidaan, nythän tosiaankin toi meidän vesi vie kauheasti vettä, ja sitten siis sehän tosiaan tulee sitten, onko se totta, että se tulee oikeasti vedenpuhdistamolta takaisin se sama vesi? Niin kuin? Ei taida olla mikään normaali käytäntö, ei. Siis se puhdistetaan ja sitten se ajetaan johonkin järveen tai mereen tai jonnekin ja sitten se lähtee sieltä kiertoon, että Niin. Ja siellä sitten. Joka tapauksessa meidän kaikki esimerkiksi lääkkeet ja kaikki, niin ne niin kuin meidän, no en mä tiedä, mihin se sitten pitäisi mennä päätyä, kun se meidän omalle pihalle, kukaan haluaa kaikki lääkkeet omalle pihalle, mutta johonkinhan ne maahanhan ne päätyy siis, niin kuin, mutta tarviiko niitä kierrättää tuolla niin kuin vesilaitoksen kautta? Eihän sekään ole kovin järkevää, että meidän... No joo, niin kuin... sehän se... Nykytilanteessa onkin ongelmallista se, että ne jätevesilaitokset, ne ei puhdista niistä näitä pillerijäämiä, mitä niissä paljon on vesissä. Sehän nyt vaan voidaan todeta, että niitä nyt ei kannata syödä. Niitä ei kannata alkaa syömään, mutta tosi sehän se tuli mieleen tuossa, että kun ne päätyy mereen ja päätyy järviin ja jokin ne puhdistetut jätevedet, mutta niissä on edelleen näitä pillereiden jäämiä. Niin sehän on ihan todellinen ilmiö, että on vaikea löytää niin kuin
koiraspuolista kalaa tai sammakkoa tuolla monissakin vesistöissä nykyisin, koska sinne on päätynyt niin paljon jotain ehkäisypillereitä ja ties mitä muita kemikaaleja, jotka vaikuttaa hormonisysteemiin siellä luonnossa. Siis toi on tosiaan tämmöinen hullu ilmiö. Onko tämä taustalla siihen, että niin kuin miehistä tulee enemmän naisellisia? Siis siihenpähän tämä liittyy ja siis aika varma, että ei ole sattumalta otettu jotain estrogeenista soijaa tai alettu käyttämään muoveja, joiden ainesosat on hyvin lähellä tätä naishormonia tai vastaavan kaltainen kemikaali. Ja kun sitä päätyy kehoon, niin vaikutukset on sen myötäiset. Ja samoin joku artratsiine-niminen torjunta-aine, joka on EU:ssa kielletty, mutta maailmalla monessa paikassa täysin sallittu, niin sillä on erityisen vahva tuommoinen efekti. Niin jonnekin kaloihin ja sammakkoeläimiin kuin myös sitten ihmisiin. Ja mihin tämä liittyy, niin tämä on aika lailla sitä niiden vanhojen perinteiden ja perusasioiden tuhoamista tai horjuttamista. Ja sitten se, että no niin, voi olla, että kovin feminisoidut miehet ei ole niin alttiita puolustamaan oikeutta ja omaa maatansa kuin ehkä tälleen luonnollisesti miehekkäät miehet ja terveesti tasapainossa olevat ihmiset yleensäkin. Että onhan toi nyt, se on ihan hullu juttu tuo hormoneihin vaikuttaminen. En usko, että on vähäkään sattuma. Kyllä. Tämähän siis... Se on tämä perheen myöskin hajottamisprosessi. Niin. Että jos meillä ei ole miehiä ja naisia, vaan meillä on, meillä on jotain ja sitten kun ne ei katso pöksyihin, niin ne ei tiedä mitä ne on, niin sitten ollaan aika pulassa. Että siinä mielessä niin näitä kaiken näköisiä juttuja nyt tässä kun kuuntelee, niin välillä ei voi kuin ihmetellä, mutta et niin kuin noin palattaisiin semmoiseen terveeseen normaaliin järjestelmään, niin sitten meillä olisi kyllä miehiä ja naisia ja meillä olisi niin kuin perheet ja kaikki olisi hyvin, niin sehän olisi toivottava. Joo, ja olisi ymmärrys siitä, että niin kuin jotenkin semmoinen kriittisyys, terve kriittisyys siitä vaikka esimerkiksi mitä koulukirjoissa lukee, että vanhemmat tajuaisi lukea, mitä niiden lasten koulukirjoissa opetetaan vaikka miehistä ja naisista. Kannattaa kyllä katsoa, jos teillä on koulussa lapsia, että mitä siellä opetetaan, niin kuin, että ne on ihan huomiota. Mutta tosiaan, että veden voi itsekin puhdistaa ihan ilmatteeksi, niin kuin tämän juomaveden, koska se ei kuitenkaan ole kovin välttämättä puhdasta meillä Suomessakaan, vaikka tietenkin jos jokaiselle voi tulla, tai eri ihmisille voi tulla eri paikasta vesi, mutta se voi eri paikoissa olla eri puhtaustasoista, mutta huomioisin kyllä, että kannattaa ehkä miettiä, että haluaako puhdistaa vettä. Juntusella on tähän oivallinen tapaakin. No, katsotaan jo, mitä tuossa sivustolle on asiasta tai aiheesta koottuna. Ja laitan vaan toi jakoon, niin en voi ehkä suorilta ole mikään, että tällä konstilla jokainen voi nyt tehdä. Mutta on tässä jotain tietoa aiheesta. Eli joo, täällä kun menee kohtaan vesi, niin. Tämä on muistaakseni aika pitkä. Veden puhdistuksesta. No vedestä nyt yleensäkin tämmöinen aihe. Minä tuossa aikaisemmin mainitsin tämän, että vettä ilmasta. Vaikka ei sataisi, niin kastevedestä pystytään ammentamaan ihan loputtomasti vettä. Toinen on tällainen primary water, eli magmaattinen vesi. Niin joskus vuosia sitten kuulin, oli joku ihmeen tieteilijä, joka sitä puhui, että suurin osa maapallon vedestä on itse asiassa kiven muodossa edelleen. Toi on hiukan käsittämätön juttu, mutta sitä voi itse kukanenkin tutkia ja katsoa. Tämä siis meinaa käytännössä sitä, että missä päin maailmaa tahansa pystyttäisiin tekemään sellaisia porakaivoja, joiden se veden lähde ei ole tämä tavalliseksi mielletty pohjavesi, joka täältä ylhäältä päin sinne suodattuu ja valuu, vaan tämmöinen magmaattinen vesi. Ja ymmärtääkseni toi
Libyassa silloin ennen kuin NATO pommitti sen maan tasalle, niin siellä oli tämmöinen ihmisten tekemä kanava ja vesijärjestelmä, joka oli kytketty tämmöiseen magmaattiseen veteen. Mutta näitä on porattu myös muun muassa Kaliforniassa useita ja ympäri maailmaa. Eli vedestä ei oikeasti ole eikä pitäisi olla mitään pulaa yhtään missään. Mutta näistä linkeistä löytyy aika hyvin tämmöisiä aihetta koskevia tietoja. No veden puhdistus sitten. Tokihan nyt kaupallisia veden suodattimia löytyy paljon. Ihan voi löytää normimarketistakin aivan toimivia hiilisuodattimia. Ja tässä nyt kuitenkin tämmöinen perussuodatin, jonka voi rakentaa sinänsä pienen kotonakin, jos oikein niin kuin tarve tulee jossain vaiheessa. Toivottavasti ei tule mikään niin kuin akuutti semmoinen hätätarve. Mutta että tämmöinen suodatin voi olla, voidaan tehdä. Eli tässä on jonkinmoinen siivillä täällä alaosassa isompia kiviä sen päällä, tai tuommoista soraa, puhdasta soraa, ja sitten hiekkaa, jonka päällä on hyvä paksu kerros hiiltä. Ja ilmeisesti tässä on kiviä taas nämä yläosassa olevat. Mutta että toi hiili on erittäin toimiva filtteri. Siis yhdessä grammassa hiiltä on, oliko se nyt, että kahden jalkapallokentällisen verran pinta-alaa sisällä. Sehän on ihan suht käsittämätön juttu, että miten pienessä määrässä pikkukasassa hiiltä voi olla niin paljon sitä aineen pinta-alaa. Mutta semmoinen aine se hiili tosiaan on. Ja se on varaukseltaan sellainen, että se sitoo itteensä aika monenlaista. Siksi sitä käytetäänkin kaikissa vedenpuhdistussysteemeissä tai monissa aika perinteisesti, tai on perinteisesti käytetty. Kyllä, tämä on mielenkiintoinen aihe. Tuli vaan mieleen tuossa, että pitääkö meidän pikkuhiljaa lopettaa yhtäkkiä. Niin kyllähän tämä vähän pitkäksi tämä menee. Joo, kun tässä olisi yksi, minkä mä haluaisin näyttää vielä tämmöisen kysymyksen, joo, että jos me vesiasia riittää meille, kiitos tästä. Kyllä. Ja tässä olisi tällainen, mikä on mielenkiintoinen myös, että lämpö siirtyy kylmään, jonka ilmavirtauksena voisi ottaa rupelilla sähköksi. Kellarikylmä kesällä katolta ulos on nopea virtaus. Sekin voitaisiin muuttaa sähköksi. No joo, niin. Kyllä, siis näitä eri virtauksia pystytään tieten saamaan aikaan ja kellarista katolle ylös, ulos. Niin joo, näin voisi. Tämä muistuttaa semmoisesta, se oli muistaakseni Italiassa rakennettu ison kasvihuoneen yhteyteen tehty sellainen korkea putki, voimala. Sen putken sisällä oli siis turbiineja, joita se kasvihuoneesta vauhdilla ylös nouseva tosi lämmin ilma taas niin kuin pyöritti. Ja se, kun se oli niin korkea se putki, niin se sai siihen aikaan tosi kovan vedon. Ja siitä se kasvihuone sai energiaa. Että kyllä näitä keinoja on. Ja just niin hienoa, kun vaan tulee ideoita ja pääsee ihmiset toteuttamaan niitä, niin kyllä niitä syntyy, niitä ratkaisuja ja keinoja. Kyllä. Se on vähän kankeaa nytten tosiaan tuonne, kun myökin siis, niin kuin mainittiin se aikaisemmin, kun näytin sen biokaasu ja muu esitelmän, että ammattikorkeakoulussa pidin siis sen esitelmän, kun minä päädyin itse opiskelemaan semmoiseen energia- ja ympäristötekniikkaa oikeastaan saadakseni sieltä yhden työn, siksi minä sinne hain. Mutta asia meni sille, että me siellä sitten jaoin kuitenkin tietoa erinäisistä teknologioista ihan hyvin niin kuin tietopaketein, hyvin varustettuna se tieto, niin jaoin muutamalle opettajalle, niin kyllä niillä oli vaikeaa suhtautua siihen. Että joku ei osannut sanoa mitään, se oli vaan hiljaa, eikä osannut kommentoida. Silleen väitti, ettei hän ole kattonut vielä, ja pitkään ihan jälkeenkin väitti, ettei hän ole kattonut vielä, mitä se on. Ja yksi meni ihan hurjaksi, sillä tuli sellainen vastareaktio, ja toisella kans niin kuin vähän sinne päin semmoinen epäilys tai niin kuin epäröinti, että hän sanoikin mulle, että hän ei tiedä, mitä hänen pitäisi ajatella.
Niin, no sitten paras ajatella itse. Niinhän se vain on. Eikä niiden, jos onkin ollut vuosikymmeniä opettajana ja oppinut silloin vuosikymmeniä sitten niin tosi kouriin tuntuvasti kaikki ne asiat, mitä sitten on pitänyt totena ja ainoana totuutena, niin kyllä jos on vähäkään tieteellinen mieli, niin pitäisi avartua ja oppia lisää. Ja kannattaahan se. Mutta joo, katsotaan. Kyllä näissä keinot on monet. Ja me luulee, että tässä olisi niin kuin jatkettavaa jatkamista ihan miten paljon tahansa. Mutta tehdään sellainen loppuyhteenveto jonkinmoinen. Joo. Ehkä mä voin vaan todeta niin kuin tässä talouspuolesta nyt, niin se, mä luulen, että se on aika nopea. Siis jos vaan saadaan narut käsimme, niin se on muutaman kuukauden hyvän tiimin tekemä prosessi, niin homma on sitten puikoissa, eli siis sitten päästään jatkaa. Se ei ole, kun se on vain numeroita ja sitten se on niin kuin konkursseja ja prosesseja ja konkurssipesiä ja näin poispäin, niin se on vaan hyvin suunniteltu ja sitten vaan käytännössä tehdään, eli siinä mielessä. Ja mun mielestä meillä on, niin kuin tässä on puhuttu, niin ruokatuotanto ja tämä, niin ei, meillähän on kaikki olemassa. Se on vaan organisoida se vähän toisella tavalla. Siinä on niin kuin sama asia, että eihän siinä niin kuin käytännössä ole sellaisia isoja juttuja, mitään muuta kuin se, että me saadaan nämä tilat kannattaviksi. Ja ne tilat, jotka on jouduttu lopettaa, niin palautetaan omistajilleen ja ne rupeaa siellä tekemään duunia. Niin se on niin kuin nopea toiminta, eikö niin? Eli siinä ei taas ole niin kuin sellaista megaluokan mätkäytystä, mutta sitten varmaan niin kuin sä voit vetää sitten yhteen, niin sitten ainakin tätä tekniikkaa. Niin. No niin, no tähän, että mitä tietää nyt tähän oikeastaan enää muuta tuoda. Siis nämä tekniikat ja menetelmät, mitä on olemassa, niin niistä ainakin on tietoa koossa. Ja tarvitaan näitä ainakin jonkinmoisia yksiköitä, jotka kokeilee ja rakentaa. Ja kyllähän just mitä tuohon autoiluunkin tulee, että autoilijoita kiristetään järjettömästi siksi, että Suomen pitää olla joku malli nyt tässä maailmanlaajuisessa kamppailussa ilmastonmuutosta vastaan, joka on täys huijaus koko asia. Ja että autojen päästöjä, jos halutaan vähentää, niin syötetään sinne vaikka sitä vetyä tai ionisoitua vesihöyryä. Konstit on monet, niin saadaan ne päästöt pysäytettyä ja vähennettyä. Niin toi asia esimerkiksi voisi olla aika hyvä konkreettinen juttu, mikä pitäisi näyttää sadoille tuhansille Suomessa ja näille päättäjille, jotka nyt seuraa niitä vierasta valloittajaa kylläkin, mutta että ne tämän vieraan valloittajan hallitsemat päättäjät ei voi jatkaa tämmöisellä järjettömyyden ja harhan tiellä, miten nyt, jos ihmiset tulee tietämään, että meidän konstit vähentää niitä päästöjä, olisi oikeasti noin yksinkertaiset. Aivan. Ja tästä, että jotain yhteenvetoa niin kuin ajattelin, että jos me mietitään nykyhetkestä tosiaan tulevaisuutta kohti, niin mitä perus semmoisia asioita meillä on, mitkä tässä on hyvä ottaa huomioon ja mitä pitää vahvistaa ja mistä pitää puhua ehkä lisää ja mitä pitää tutkia lisää ja kehittää, niin kyllä nämä niin kuin peruselämän oikeudet ja ihmisoikeudet ja maan oikeudet, että kukaan ei mitään maa-aluettakaan saa noin vaan tuhota, että toi on yksi semmoinen tosi perusasia, ihan niin kuin perustuslaki, eli sehän meidän pitää palauttaa tässä maassa. Ja meillä on ilmeisen hyvä perustuslaki, että se on viisaasti kirjoitettu joskus, mutta meidän pitää se pystyä näyttämään, paljastamaan ja puhumaan ihmisille, että miten sille on käynyt. Sitä on rikottu nyt vuosikymmenten ajan, ja siinä piilee meidän suuri vapautuksen mahdollisuus tästä järjettömyyden kierteestä,
kun nyt on näin, että ne voidaan mitätöidä ne järjettömät velat ja järjettömät päätökset. Eli ton asian kertominen suunnilleen kaikille, sitä pidän tärkeänä, että koska tämä velkaorjuuden tie ei johda mihinkään hyvään, vaikka siinä olisikin koreat vihersiirtymät nyt tulossa ja kansalaispalkat sun muut mahdollisesti, niin ei se ole se oikea tie, koska se on huijareiden johtama tällä hetkellä. Eli perustuslaki kuntoon. Ja sitten ruokavarmuuden ja omavaraisuuden kehittäminen. Nyt ollaan kevättä kohti menossa ja voidaan aloittaa uusia projekteja ja uusia yhteistyökuvioita ja viljelymeininkejä. Siitä muuten omavaraisuudesta, niin tämmöinen mainittava juttu, että härkäpapu on, ja vaan pidetään jonain aikana semmoinen viljelystriimikin, mutta härkäpapu on semmoinen yksi vanha perinteinen, se on niin kuin yksi vanhimmista Suomessa viljelyistä kasveista. Ja joka kylässä on ollut suunnilleen oma tämmöinen perinnelajikkeensa, mitä on pidetty hyvin arvossa ja arvokkaana. Että niin, sekin yhtenä kasvina olisi hyvä saada takaisin niin kuin semmoiseen viljelyyn ja semmoiseen käyttöön, että ihmiset osaa sitä käyttää ja hyödyntää. Me on itse viljellyt pienimuotoisesti sitä, ja se on ollut yksi tämmöisistä, joka on niin kuin aika varma sato aina. Niin ihan vaan muistiin ihmisille, että se on, niitä kannattaa hommata, niitä pienikokoisia, eli perinteisiä suomalaisia härkäpapulajikkeita. Ja ei muuta kuin laittaa kasvamaan ja syksyllä ihastella, miten paljon enemmän on papuja sitten. Että kyllä. Ei nämä ratkaisut ole monimutkaisia lainkaan. Joo. Mm. Mäkin olen vähän härkäpapuja pihalla kasvattuna ja lapset tykkää älyttömästi niitä kylvää, ja se on myös helppo lasten antaa kylvää, koska se on niin saman tyyliin kuin herne, että niin kuin hernekin on antaa lasten kylvää, ja myös herne on hyvä, hernehän on myös sellainen helppo ja hyvä viljeltävä, ja hernettä voi vaikka tällä hetkelläkin pistää ikkunalaudalle, niin saa versoja syödä, ei palkoja saakaan siitä, mutta versoja saa salattiin herneistä jo tällä hetkelläkin, voi jo aloittaa, ja hernehän, mä en tiedä, onko tämä nyt vähän yksinkertaista kertoa, mutta ne siis kuivatut herneet, niin kun niitä kostuttaa vaikka vuorokauden tai miten paljon haluaa olla vaikka kostuttamattakin, niin liottaa siis vedessä, niin sähän voit istuttaa ne kukkamultaan tuohon ikkunalaudalle ja sä saat niitä herneenversoja syödä. Ja samalla tavalla herne ja härkäpapu on helppoja ja hyviä viljellä. Niin. Kyllä. Oliko Juntu sillä vielä jotain? No. Eipä tässä sen kummemmin. Mie katoin YouTuben puolelta, että paljonko on katsojia. 150 on tällä hetkellä. Kiitos kaikille, että olette seuranneet. Todella kiva, että on näinkin paljon yhdellä kertaa kuulijoita. Ja Tokentubessa sinne itse asiassa me jostain syystä näe, että mitä, kuin paljon on. Mutta joka tapauksessa kumpaankin YouTubeen ja Tokentubeen kiitokset kaikille kuulijoille tällä hetkellä ja kaikille jatkossa, jos tätä niin kuin jälkikäteen kuuntelette, ja toivottavasti tässä on hyvää nostattavaa tunnelmaa ja asiaa. Eli ei meidän, vaikka tämä karulta näyttää tämä systeemin johtama teatteri, niin tosiasiassa meillähän on kaikki oikeastaan aika hyvin ja ratkaisut on saatavilla. Että pidetään yhtä ja kehitetään yhdessä hyviä asioita. Ja tosiaan Suomen luonto on täynnä hyvää, ja sitä ei tuhoa, niin kuin ei tarvitse tuhoamalla ammentaa, vaan olemalla sopusoinnussa sen kanssa. Niin. Kyllä. Siinä. Joo. All right. Kyllä, mä vedän vielä yhteenveto tässä, kuulkaa. Nyt mä oon sitä mieltä, että nyt tosiaankin muistutan siitä, että ja sama, en näyttänyt mitään käsimerkkejä myöskään, ne on vaikeita nämä kädet jotenkin hallita välillä, mutta tosiaankin Raija Tuokkohan oli, mä haastattelin Raija Tuokkoa tähän mun kanavalle tällaiseen puheen, niin oli tämmöinen yksi laman uhri Markku Tuokkon edesmenneen miehensä kanssa, rauha hänen muistolleen myös, niin Raijan kanssa maaliskuussa otetaan vielä vähän jatkoa tähän keskusteluun sitten.
Ja tosiaan siis sen haluan sanoa, että meillä on tosiaan mahdollisuus jo tänä päivänä ja ihan seuraavan kerran, kun mennään kauppaan, niin katsoa, mitä me ostetaan ja myös katsoa sitä kauppaa, mihin me mennään. Että, otetaan tämä tilanne haltuun ihan niin kuin yksilötasolla. Aivan. Ja meitä on itse asiassa aika paljon, niin katsotaan, miten, minkälainen vaikutus tulee miten äkkiä. Että. Ja viljellään itse sen verran, mitä osataan, vaikka niitä herneitä ikkunalaudalla. Kyllä. Kiitos kaikille mukana olijoille ja kiitos Jukka Davidson ja kiitos Jukka Juntunen. Joo vain. Kiitoksia. Kiitos teille. Kiitos kaikille. Kiitos. Jep. Moi moi. Joo, hyvää yötä. Moi moi. Moi moi.